Tervetuloa valtuuston kokoukseen. Valtuuston kokous alkaa ja sen takia nyt vähän harvennettiin vielä entisestään tätä istumajärjestystä. Valitettavasti myös Pieksämäellä on korona ruvennut vähän kovistelemaan meidän terveydentilaa. Ja katsottiin kuitenkin tuossa vielä päivällä, noin puolen päivän aikaan sitten vähän ennen tehtiin päätös, että kuitenkin kokous pidetään. Jos ei tätä olisi tällä tavalla toimittu, niin se olisi tarkoittanut sitä, että olisi jouduttu siirtämään seuraavan viikon maanantaiksi, eli 20 päivää, ja nähtiin, että tämä on kuitenkin ihan turvallista vielä toteuttaa tämä, ja sillä tavalla saadaan tämä valtuustokausi tältä osin purkkiin. Tervetuloa kaikki, ja todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, ja suoritetaan nimenhuuto. Anu, ole hyvä. Kiitos. Hintikka Kari. Paikalla. Huupponen Erkki. Paikalla. Hänninen Ari. Paikalla. Kauhanen Matti. Paikalla. Kiiveri Ville. Paikalla. Kimonen Jehki. Paikalla. Kontro Aki. Paikalla. Koukonen Päivi. Paikalla. Kovainen Anna-Maria. Paikalla. Kovainen Päivi. Paikalla. Kuronen Tuula. Lappi Petri. Paikalla. Laukkanen Teemu. Paikalla. Leikastikkanen Tiia. Paikalla. Liukkonen Timo Juhani. Paikalla. Majamäki Mika. Paikalla. Moilanen Soili. Paikalla. Mykkänen Risto. Paikalla. Myyryläinen Veli-Pekka. Joo. Nyrhinen Anne-Mari. Paikalla. Okkeström Risto. Ojala Sakari. Paikalla. Riipinen Sinikka. Tulee. Romo Kati. Paikalla. Ruokoselkä Liisa. Olen. Ruotsalainen Rita. Paikalla. Sepponen Arto. Paikalla. Skyttä Heikki. Paikalla. Sopanen Heikki. Paikalla. Tenhunen Tuula. Paikalla. Valtari Pekka. Vauhkonen Susanna. Paikalla. Viljakainen Kaija. Paikalla. Väisänen Anne-Mari. Paikalla. Väisänen Lassi. Paikalla. Piston edustaja ei taida olla paikalla. Ja virkamiehistä Ulla Nykänen. Savolainen Jukka. Paikalla. Pakarinen Mirella. Paikalla. Tiihonen Paula. Paikalla. Nykänen Jari. Paikalla. Keituri Jukka. Paikalla. Majoinen Päivi. Paikalla. Westerinen Markus. Joo, kiitoksia. Paikalla on kaikki 35 valtuutettua ja 9 henkilöä, virkahenkilöä. Kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Seuraavana pykälä 106. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Päivi Koukonen ja Anna-Maria Kovanen. Sopinee teille, että tarkastatte pöytäkirjan. Kysymys kuuluu, haluatteko tarkastaa sähköisesti vai käydä paikan päällä allekirjoittamassa? Okei, eli tarkastus suoritetaan sähköisesti ja torstain aikana tapahtuu tämä tarkastaminen. Eli äsken mainitut henkilöt on valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Valittu. Pykälä 107, hallintosäännön muutokset ja päätösehdotus tästä keskusteluun. Tuula Kuronen, ole hyvä. Joo, kyllä mielellään. Sieltä ota vähän, tuo tulee tuo Jarkko. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Voimassa olevaan hallintosääntöön liittyen mielelläni kuulisin asiallisia, tosiasioihin perustuvia
ja painavia perusteluja siitä, mitä lisäarvoa poliittisesti valittu lautakunta on tuonut esimerkiksi sairaanhoitajan, opettajan tai lääkärin valintaprosessiin verrattuna siihen, että työyhteisön tunteva esimies saa valita työkalunsa eli alaisensa. Kun esimiehellä on vastuu tuloksesta, hänellä on oltava myös valta päättää, millä henkilöstöllä siihen pyrkii. Luottamushenkilö voi ehkä olla kaikkien alojen asiantuntija, epäilen. Itse en ole ja luotan lainsäädännölläkin säänneltyyn rekrytointiprosessiin virkamiesten johdolla ja ansiovertailun perusteella esimiesten tekemiin valintoihin valitusosoituksineen. Vuonna 2020 tehty muutos on pidentänyt rekrytointiprosesseja ja aiheuttanut muutoksia useisiin työnjohdollisiin toimenpiteisiin. Mistä syntyy luottamushenkilöillä usko siihen, että on vastuullista jättää korjaamatta kuntalaisten palveluita viivästyttävä hallintosääntö, jonka voisi nyt korjata? Kunnallisen demokratian tehtävä on huolehtia kuntalaisten palveluista. Paheneva pula ammattihenkilöistä puoltaa sitä, että rekrytoinnit ovat sujuvia, oikea-aikaisia ja antavat hyvän kuvan työnantajasta. Tulevassa äänestyksessä, joka varmaan on tulossa, voi näyttää kuntalaisille, millaiseen ajatteluun ja vastuunkantoon oma toiminta perustuu. SDP:n valtuustoryhmä kannattaa esityksen hyväksymistä. Totean vielä, että valtuustoaloitetta tehtäessä on tehty hyvää yhteistyötä suurimpien valtuustoryhmien kesken ja nyt myös kokemusta voimassa olevasta hallintosäännöstä on kertynyt. Kiitoksia. Seuraavana Mika Majamäki. Kiitoksia puheenjohtaja. Tuossa edellinen puheenvuoro peräänkuulutti faktoja. Aika hauska sattumaa, kun minäkin omassa puheenvuorossani peräänkuulutan niitä samoja asioita. Hallintosääntöä tullaan joka tapauksessa muuttamaan sote-uudistuksen johdosta noin vuoden päästä. Nyt esitetyt muutokset voidaan ottaa huomioon silloin muiden päivitysten yhteydessä. Hallintosäännön 46. pykälän kohdan 3 muuttamista nykyisestä on kuitenkin harkittava uudelleen. Valtuustoaloitteen, kuten myös tuon päätösehdotuksen, muutkaan perustelut eivät nojaa riittävästi faktoihin, eivätkä näin ollen ole riittäviä. Kulunut vuosi on osoittanut, ettei hallintosääntö ole muodostunut esteeksi virkojen täyttämiseen, niin kuin esimerkiksi lehtien palstoilla olemme saattaneet saada lukea. Se ei ole myöskään estänyt palkkaamasta esimiehen esittämiä henkilöitä. Rekrytointiprosessin ja puuttuvan henkilöstöresurssin aiheuttaman paineen välistä yhteyttä ei voida kytkeä toisiinsa. Jos tämä rekrytointiprosessi aiheuttaa kohtuutonta aikataulujen venymistä, voi lautakunta jo nykyäänkin halutessaan delegoida rekrytointiin liittyvät haastattelut viranhaltijalle ja kuulla tämän perustelut lautakunnan suorittaman valinnan yhteydessä. Esitän, että hallintosäännön uudistaminen siirretään vuodella eteenpäin edellä mainituin perustein. Kiitoksia, Mika. Seuraava Kristo Åkerström. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan tätä Mika Majamäen ehdotusta, että asia palautetaan uudelleen valmisteltavaksi. Näin minä esityksen tulkitsin. Ja tätä se varmaankin tarkoitti. Ja minusta tässä on väitetty sitä, että tässä nyt esimiehet eivät voisi valita oikeita henkilöitä alaisikseen. Ja kuitenkin tämän vuoden henkilövalinnat, virkavalinnat ovat osoittaneet, että joka kerta kun on
lautakuntaan tuotu esitys viranhaltijan valinnasta, niin esittelijän esitys on mennyt läpi, että eikä ole missään kohdassa edes äänestetty. Ja minusta se kertoo sen, että nykyinen prosessi on erittäin toimiva ja joustava. Ja sitten minusta se osaltaan estää sen, ettei kukaan esimies valitse vaan mieleisiään, vaan todella valitaan pelkästään tehtävänsä päteviä henkilöitä. Ajattelen esimerkiksi opettajia, että eihän opettajat sen takia, ei niitä sen takia valita, että he olisivat rehtorille tai jollekin muulle esimiehelle mieleen, vaan heidän pitää olla päteviä siinä opetustyössään ja niillä kriteereillähän nämä valinnat pitää tehdä. En epäile, etteikö näin ole tähänkin asti tehty, mutta minusta tämä juuri kertoo sen, että tämä hallintosäännön muuttaminen tässä vaiheessa on täysin tarpeeton asia. Ja sitten vielä perusturvaosalta voisi todeta sen, että kun tämä vuosi ja tuleva vuosi ovat kriittisiä perusturvan talouden kannalta, koska kaikilla menoilla on vaikutusta sitten niihin tuleviin valtionosuustuloihin, jotka kaupunki toivon mukaan saa sitten sen jälkeen, kun perusturva on siirtynyt tänne hyvinvointialueen toiminnaksi. Ja tässä asiassa on syytä lautakunnan ja myöskin viranhaltijoiden olla huolellisia siinä, että esimerkiksi turhia virkojen täyttämisiä ei tehdä, tai toimijahan meillä enimmäkseen täytetään, että nämä virantäytöt ovat varsin vähäisiä, niin tämä taloudellinenkin näkökulma on tässä tärkeä, ja olen sitä mieltä, että perusturvalautakunnan ja muidenkin lautakuntien pitää valvoa se, että pysytään siinä menokurissa, mikä meillä nyt ensi vuodellekin on asetettu. Kiitos. Kiitoksia. Tarkoititko mikä niin, että tämä pannaan niin kuin uudestaan valmisteluun vai ei hyväksytä tätä päätösesitystä? Hyvä, kiitos. Nyt jatketaan lupaa, ei. Niin, seuraavat puheenvuorot. No nyt seuraavat puheenvuorot sit käytetään siihen, että käsitelläänkö tämä asia tässä kokouksessa vai sitten siirretäänkö seuraaville kokouksille. Tukka. Kiitos puheenjohtaja. Ihan lyhyesti tuohon lähinnä noihin muihin asioihin, kun ilmeisesti se on nyt se rekrytointiprosessi, se, mikä tässä nyt eniten herättää näistä muutoksista, niin lähinnä näkisin kuitenkin, että nämä muut muutosesitykset olisi ainakin, sanotaan ainakin sen kaupunginhallituksen puheenvallan käytön osalta, olisi tarpeen hieman aiemmin saada kuin vasta vuoden päästä. Tuohon rekrytoinneista itsessään ei ole henkilökohtaista kokemusta, mutta missä itsellä on tullut vastaan tuo, niin nämä vaikutukset, mitkä heijastuu sitten tuonne viranhaltijoiden irtisanomiseen, kenties virkasuhteen purkamiseen, niin näissä tämä nykyinen hallintosäännön muotoilu on omakohtaisten kokemusten mukaan ollut hieman ongelmallinen, koska varsinkin purkamiset pitää tehdä niin älyttömällä nopeudella, että siihen on hyvin hankala saada enää sitten niin kuin toimielin kokousta mukaan. Mutta tosiaan tämä nyt vaan näkökantana, että muut muutokset olisi kyllä vähintään hyvä saada kyllä läpi tai käsiteltyä nyt tältä osin, mitä tässä nyt on esitetty. Risto Mykkäsellä oli seuraava puheenvuoro, mutta onko tämä siihen, liittyykö tämä nyt siihen, että jätetäänkö pöydälle vai käsitelläänkö tässä kokouksessa? Tuossa jätetään pöydälle. Osittain tässähän on siis vaihtoehto siis se, että asia käsitellään niin kuin uudestaan, että jätetään välillä
välttämättä pöydälle, mutta nyt jätetään siis pöydälle, siitä äänestetään. Niin, tarkoitan sitä, että käsitellenkö tämä asia nyt tässä kokouksessa vai seuraavassa, niin siitä meidän pitää päättää. Joo. Ja sitähän mikä tarkoitit, että sitä ei käsitellä tässä kokouksessa. Juuri näin. Risto. Joo, kannatan Mikael esitystä, että jätetään pöydälle. Joo, kyllä. Mutta eikö meidän kuitenkin pettä sitä äänestä? Kyllä. Oliko Pekka Valtarilla oli vielä, mutta nyt ei muita puheenvuoroa kuin siitä, että käsitelläänkö tässä kokouksessa vai ei? Tai päätetäänkö? Niin, minä ainakin toivon, että tämä päätettäisiin nyt, perustuen just siihen, että meidän opetuslautakunnassa, kun on ollut tämmöinen työryhmä, joka näitä rekrytointeja on hoitanut, niin kyllä siinä on selvästi havainnut sen, että ei opetuslautakunta tai se työryhmä kyllä anna mitään lisäarvoa siihen rekrytointiprosessiin. Että ehdottomasti olen sitä mieltä, että päätetään nyt ja muutetaan tältä osin hallintosääntöä. Selvä. Nyt ei muita puheenvuoroja pyydetty ja teen seuraavallaisen äänestysehdotuksen, eli jotka kannattaa sitä, että tämä pykälä käsitellään tässä kokouksessa, äänestävät jää, ja jotka on sitä mieltä, että jätetään se tuonne seuraaviin kokouksiin, niin äänestävät ei. Sopiiko näin? Aloitetaan äänestys. Ole hyvä. Mitä Sinikalla vielä? Ei kokoonnuta jouluaattona eikä jouluaattona, mutta nyt äänestetään siitä, että jatketaanko tässä kokouksessa käsittelyä vai ei. Eli jos olet sitä mieltä, että päätös tehdään tässä kokouksessa, niin jaa. Ja jos olet toista mieltä, niin sitten äänestät ei. Oliko ymmärretty? Aloitetaan äänestys. Hintikka Kari. Ei. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Jaa. Kimonen Jehki. Ei. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Ei. Kovanen Anna-Maria. Jaa. Kovanen Päivi. Ei. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Laukkanen Teemu. Ei. Leikastikkanen Tiia. Ei. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Ei. Moilanen Soili. Ei. Mykkänen Risto. Ei. Myyryläinen Veli-Pekka. Ei. Nyrhinen Anne-Mari. Jaa. Okkeström Risto. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Ei. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Vauhkonen Susanna. Ei. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Ei. Väisänen Lassi. Äänestyksen annettiin 20 jaa-ääntä ja 15 ei-ääntä. Eli asian käsittely jatkuu ja julistan keskustelua pykälästä 107 uudelleen avautuksi. Mikä on Majamäki? Kiitoksia puheenjohtaja. Eli teen esityksen tuohon pykälään, että se muutoin
nuo muutokset hyväksytään, mutta tuo kohta 46 tai pykälä 46 kautta kohdas kolmas kohta, niin se jää ennalle. Kiitos. Risto Mykkänen. Ensiksi taustaa. Kun ennen halusin muuttaa valtuuston päätöksiä myöhemmin, niin kommentti tuli, päätös on tehty, pulinat pois. Pidettiin varmana, ettei valtuusto voi tehdä vääriä päätöksiä. Nyt ollaan kuitenkin tilanteessa, että näin voi olla. Jatkossa pidän tätä pykälää esimerkkinä, että valtuuston tekemistä päätöksistä voi valittaa jatkossakin. Nyt hallintosäätöä halutaan muuttaa taas. Vakituisten viranhaltijoiden valintaa jotain siirtää lautakunnilta takaisin johtaville viranhaltijoille. Silti nykyinen käytäntö, että lautakunnat ovat valinneet viranhaltijat, on sujunut erittäin hyvin. Yhteistyössä yksimielisesti parhaat valitaan aina. Valtuustoaloitteessa esitettyjä uhkakuvia ei ole tapahtunut. Se, että hakijoita on vähän, johtuu työvoimapulasta ja siitä, ettei Pieksämäki kiinnosta kaupunkina muuttaa tänne töihin, johon hallintosäännöllä ei ole merkitystä. Kun hyvinvointialueet aloittaa työnsä 2023 jo vuoden kuluttua, voidaan päätöksiä tehdä silloin tarvittaessa uudestaan. Perusturvassa on kyllä tapahtunut henkilövaihdoksia, mutta tähänkään syyllinen ei ole hallintosääntö, vaan muut syyt. Moni etsii varmaan myös pysyvää työtä muutosten keskellä, kun oma työpaikka voi hävitä sote-myllerryksessä. Itselle tämä ei ole varsinaisesti merkittävä päätös. Äänestetään ja mennään nyt sen mukaan. Eli vähän tuossa toisin kuin äsken sanoin, niin kannatan kyllä sitä, että tänään tämä tässä päätetään suuntaan tai toiseen. Luottamushenkilöiden valintaa haluaisin silti lisätä. Nyt valta on siirtynyt yhä enemmän viranhaltijoille. Kuntalaisilta tulee usein palautetta, että kun näin huono päätös on taas tehty, vastaan, etten ole valitettavasti voinut päättää tästäkään. Viranhaltijapäätös, palaute hänelle. Jälkipuhe. Toivoisin, että valtuustoaloitteet käsitellään saapuneessa järjestyksessä, ei niin, että jotkut aloitteet ovat ohituskaistalla, kuten nyt on käynyt. Ja kannatan tuota Mika Majamäen äsken tekemää esitystä. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoroja? Sinikka Riipinen. Niin, että tämä hallintosääntömuutosta, joka viime kaudella tehtiin ja jota hallitus oli yksimielisesti esittämässä, myös Arto Sepponen. Sitähän ei luultavasti olisi edes tehty ilman perusturvassa ilmenneitä ongelmia. Suosikkien nimeämisiä, muiden alistamista, hyllyttämistä ja se, että kokemuksella ja paremmuudella ei ollut mitään arvoa. Koulutoimessa ja teknisessä ei näitä ongelmia ollut, ei ainakaan siinä määrin kuin perusturvassa. Tuskin sääntömuutosta olisi voinut tehdä niin, että se ei olisi, tai olisi koskenut vain perusturvaa, joten siitä tuli vähän niin kuin koko sakin hivutus. Nyt näyttää kuitenkin siltä, ettei hallintosääntöä kannata lähteä muuttamaan, koska uuden systeemin tullessa perusturva häviää kokonaan. Tässä lienee nyt paljolti kysymys siitä, kuka sanoo viimeisen sanan. Arto sai likaisen työn tekijöiksi demarit kokonaisuudessaan, ja ilmeisesti muitakin mukaanlähtiöitä on. On hyvinkin arveluttavaa näin vaalien alla ruveta tähän muutokseen. Toivottavasti pieksämäkeläiset huomioivat nämä pelurit äänestäessään tammikuun vaaleissa. Tämä hallintosääntö, mikä nyt on, estää suosikkijärjestelmän ja harvainvallan. Ja mitä Sepposen lehdessä olleisiin väittämiin tulee, niin tietojeni mukaan nyt tehdyt valinnat ovat onnistuneet hyvin, ihan aikataulussa ja yhteisymmärryksessä. Ei ole ollut hidastuksia eikä myöskään sitä, ettei hakijoita olisi ollut.
tuo juurtuminen Pieksämäelle on kiinni ihan muista asioista kuin hallintosäännöstä. Totta ainoastaan on, että joka puolella Suomea on pula osaavista työntekijöistä. Ihan oikeasti toivon, että olette sillä mielellä jokainen, että tämä hallintosääntö pidetään voimassa vielä ensi vuoteen. Kiitos, ei muuta. Kiitoksia, Sinikka. Sitten oli Mika Majamäelle. Joo, kiitos puheenjohtaja. En malta vielä olla käyttämättä puheenvuoroa, vaikka tuossa Risto hetkeä aikaisemmin kyllä sanoi melkein samat sanat, mutta korostan vielä sitä, että Pieksämäen valtuutettuja on jo aika monta vuotta kritisoitu siitä, että me ei kunnioiteta täällä valtuustossa tehtyjä päätöksiä. Ja ollaan sitten aina vähän niin kuin inisemässä, että tuo oli huono päätös, pitää ratkaista se uudestaan. Ja nyt mun mielestä aika monta aloitteen allekirjoittajaa ja muuta niin on ollut juuri tätä mieltä, että näihin ei sitouduta näihin päätöksiin. Ja nyt he on itse valmiita noin vuoden käytössä olleen hallintosäännön muuttamiseen. Ja sitä kuitenkin ollaan tosiaan vuoden päästä muuttamassa joka tapauksessa. Että vähän ihmetyttää tämmöinen poukkoilu, että toisinaan niin kun sitoudutaan päätöksiin ja toisinaan sitten kun tuleekin erilainen päätös kuin oma, niin sit sitä täytyy olla sitten välittömästi muuttumassa. Ei muuta. Kiitos. Nyt ei teidän muita pyydettyjä puheenvuoroja olla. Ja sitten on Tuulalla. Ole hyvä, Tuula. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan pakko on nyt sanoa, että toivon, että kaikilla valtuutetuilla ei olisi yhtä synkkää kuvaa demariryhmästä likaisen työn tekijänä, ja jotka ovat houkutelleet sitten mukaansa muitakin, muun muassa kokoomuksestakin ja keskustastakin taistulla likaisen työn tekijöitä. Minun mielestä olemme tehneet muutakin työtä ja ihan vastuullisesti Pieksämäen kaupungin eteen. Sitten sanon, että jos joskus on tehty huonoja päätöksiä, muun muassa hallintosäännön suhteen, niin huonot päätökset hän pitäisi pikimmiten korjata. Toki 2023 tulee iso muutos, kun perusturva kokonaan siirtyy, niin sieltä siirtyy varmaan kaikenlaista vaivaa nyt pois näihin hallintojuttuihin liittyen. Sitten vielä sanon semmoisen, että ei rekrytoinneissa voida laillisesti menetellä niin, että suositaan jotakin hakijaa ihan vaan sen takia, että se miellyttää tai on kaveri tai jotain muuta vastaavaa. Kyllä rekrytoinneissa pitää tehdä ansiovertailu ja viranhaltija virkavastuulla esittelee. Ja sen jälkeen, kun päätös on tehty, on valitusaika ja valitusosoitus annettu, niin että asianosainen voi valittaa, jos on aihetta. Sitten vielä kysyn, että jos kaikki valinnat kuluneen vuoden aikana ovat menneet sillä tavalla, kun esittelijä on esitellyt, niin mitä lisäarvoa tämä poliittinen valintaraati on tuonut näihin rekrytointiprosesseihin? Ja sikäli kun minä olen tulosaluejohtajiakin kuultuani, niin tietoa saanut, niin olen ymmärtänyt, että kyllä nämä rekrytointiprosessit ovat pidentyneet tämän voimassa olevan hallintosäännön mukaan. Sillä ei ole varmaan mitään järjellistä tarkoitusta, jos kuitenkin ne valinnat on mennyt sitten sillä tavalla, kun esittelijä on esittänyt. No, nyt ollaan tilanteessa, jossa asiat voitaisiin korjata ja vastuullisesti suhtautua kuntalaisten palvelujen saantiin. Väitän edelleen, että sillä on merkitystä, onko jossakin työistuimella istumassa työntekijä vai eikö siellä ole sen takia, että se rekrytointiprosessi on viivästynyt. Kiitoksia. Nyt keskustelu päättyy tämän pykälän osalta ja on tehty poikkeava ehdotus pohjaehdotukseen. Ja Mika Majamäki teki ehdotuksesta muuten hyväksyttämättä tämän hallintosäännön muutokset, paitsi pykälän 46 osalta, eikö ollut näin.
Ja teenkin seuraavanlaisen äänestysehdotuksen, eli ne, jotka kannattavat pohjaehdotusta, äänestävät jaa. Ja jotka ovat Mika Majamäen ja Risto Mykkäsen kannattaman ehdotuksen takana, niin äänestävät ei. Sopiiko näin? Joo, aloitetaanpa sitten äänestys. Hintikka Kari. Ei. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Jaa. Kimonen Jehki. Ei. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Ei. Kovanen Anna-Maria. Kovanen Päivi. Ei. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Jaa. Laukkanen Teemu. Ei. Leikas Tikkanen Tiia. Ei. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Ei. Moilanen Soili. Ei. Mykkänen Risto. Ei. Myyryläinen Veli-Pekka. Nyrhinen Anne-Mari. Jaa. Okkeström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Ei. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Jaa. Vauhkonen Susanna. Ei. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Ei. Väisänen Lassi. Joo, äänestyksen tuloksena jää-ääniä annettiin 20 ja ei-ääniä 15, ja näin ollen totean, että pohjaehdotus on tullut hyväksytyksi. Asia on tältä osin loppuun käsitelty. Sitten on pykälä 108, kaupunginhallituksen ja valtuuston kokous ja paikat alkuvuonna 2022. Ja tämä päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu alkaa. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esityksessä muodossa. Hyväksytty. Eron myöntäminen Elise Kovaselle kaupunginhallituksen varajäsenystä kautta uuden jäsenen valitseminen. Ja tästä asiakeskusteluun pitäisi saada sitten varmaan yksi nimi tähän. Eli myönnetään Elise Kovaselle ero kaupunginhallituksen varajäsenystä, myönnetään. Myönnetty. Ja sitten nimi, uusi nimi tähän, Risto Mykkänen. Vasemmistoliiton esitys uudeksi varajäseneksi kaupungin hallitukseen on Riku Särkkä. Ja lisää vielä lyhyesti, että kuntavaalien jälkeiset puolueiden väliset luottamuspaikkaneuvottelut ja valtuusto, jossa luottamuspaikat jaettiin, olivat melkoinen farssi, jonka johdosta luottamuspaikkoja valitettavasti jaetaan vieläkin uudestaan. Joo. Kiitoksia nimestä. Riku Särkkä on ehdotettu Elise Kovaselle tilalle kaupunginhallituksen varajäseneksi. Ilmeisesti tämä kaikille sopii, eli Riku Särkkä valittu ja pykälä siltä osin loppuun käsitelty. 110. Pieksämään kaupungin strategia. Päätösehdotus on siellä nähtävillä. Avaan keskustelun tästä. Tuula Kuronen. Arvoisa puheenjohtaja, strategiaprosessi on ollut pitkäkestoinen alkaen elokuussa kuntalaiskyselyllä ja tullen päätösvaiheeseen tässä valtuustossa. Varsinainen työ strategian toteuttamiseksi alkaa ja kaupungin kehitystyö on jatkuvaa.
Kun väkiluvun ennustetaan olennaisesti laskevan ja vanhusväestön määrän edelleen nousevan, muutokset ovat suuria palveluvalikossa. Syntyneiden pienenevät vuosikerrat tulevat vähentämään päivähoidon ja koulutuspaikkojen tarvetta, ja tämä kaikki vaikuttaa voimakkaasti tuleviin rekrytointi- ja tilatarpeisiin sekä kaupungin talouteen. Hyvinvointialueiden toiminnan alkaminen 2023 merkitsee suunnitelmakauden suurinta, vaikeasti ennakoitavaa muutosta. Voi myös olla, että ympäristöasiat ja yleinen poliittinen tilanne tuovat paikallisestikin ennalta arvaamattomia paineita tai toivottavasti myös mahdollisuuksia. Kestävä kuntatalous on kivijalka, josta on pidettävä huolta. Toimivat palvelut, kumppanuudet, asuinympäristöt, kuntalaisten hyvinvointi ja osallisuus ovat paitsi vetovoimatekijöitä, myös pitovoimaa, jolla saamme paikalliset yritykset ja asukkaat viihtymään kaupungissamme. Toivottavasti myös uusia toimijoita ja asukkaita sekä monipuolisia uusia alkuja saamme Pieksämäelle. SDP:n valtuustoryhmä kannattaa esityksen hyväksymistä. Kiitos Tuula. Risto Åkerström. Kiitos puheenjohtaja. Ajattelin, että me saataisiin näkyville tämä esitys tuolla seinällä, mutta jos se ei ole mahdollista, niin sitten se ei ole. Onko se saatavissa näkyville? Että tietysti omalta ruudulta sitä voi katella, mutta se olisi hyvä, että kaikki näkisivät, koska siellä on erinomaisen paljon asioita, jotka minusta ovat aika huonosti ilmaistuja ja tekisin joitakin muutosehdotuksia jopa siihen. No, ennen kuin saadaan mitään näkyville, niin tietysti jokainen on lukenut sen liitteenä olevan pohjaesityksen, jonka ymmärsin, että se on se asiakirja, mitä meidän tässä pitäisi hyväksyä. Ja mä lähtisin arvostelemaan ensiksi sitä visiota, joka on ilmaistu sillä tavalla, että hetkinen, kun täytyy ottaa se itsekin näkyville tästä. No joo, siinä visiossa minusta on vähän erikoisesti ilmaistu se, että kaupungin talous olisi tavallaan se väline, jolla saavutetaan veto- ja pitovoimaa, mutta minusta asia pitäisi nähdä toisinpäin, eli niin, että tämä kaupungin vetovoima ja pitovoima ovat välineitä, joilla talous voidaan saada tasapainoon, ja minusta tämä vision tämmöinen mun mielestäni vähän erikoinen tapa ilmaista asiaa, niin se on aika huono, että näkisin, että meillä pitäisi olla visio jollakin lailla fiksummin määritelty, niin kuin tuossa nyt kohta näette, että meillä arki sujahtaa turvallisesti raiteilleen ja kaupunki pysyy liikkeellä ja meitä pieksämäkäiläisiä on moneen junaan, niin tästä tulee semmoinen mielikuva, että odotamme asemalaiturilla, että tulisi juna, johon voimme hypätä ja lähteä pois Pieksämäeltä. Että tämä visio siinä mielessä on vähän heikosti määritelty, mutta minusta sitä voisi ajatella niinkin, että puhutaan Pieksämäestä elinvoimaisena maaseutukaupunkina, jossa arki sujuu turvallisesti. Ja sitten nämä strategiset päämäärät, jossa toi ykköskohta, eli turvaamme kestävällä kuntataloudella edellytykset pito- ja vetovoiman lisäämiseen, niin sen kääntäisin niin päin, että pito- ja vetovoiman lisääminen turvaa kestävän kuntatalouden.
Mutta koska täällä varmaan muutkin haluaa jotain sanoa, niin lopetan tässä vaiheessa tähän. Kiitoksia. Pekka Valtari seuraavaksi. Se valtuustoryhmä haluaa kiittää kaupungin johtoa ja tätä MDI:tä meidän mielestä erittäin hyvästä prosessista. Tässä on mainiosti kuunneltu kansalaisten mielipiteitä, on ollut näitä kumppanuspöytiä ja erikoisesti minä olin iloinen, kun olin sekä Jäppilässä että Virtasalmella, niin siellä oltiin todellakin paikalla runsaslukuisesti. Sen sijaan ilmeisesti Naarajärvellä oli paljon vähemmän ja silloin kun Vetoritorilla oli sitten tämä yhteinen kaupungin tilaisuus, niin tuntui siltä, että siellä oli pääsääntöisesti luottamushenkilöitä ja vähemmän kaupunkilaisia. Mutta Jäppilä ja Virtasalmi saavat tässä erikoismaininnan. Ja sittenhän meillä oli valtuustoseminaari, eli minun mielestä me ollaan hyvin päästy mukaan tähän prosessiin, ja tämä on poikinut nyt sitten tämä strategiaan. Sen lisäksi minä kiittäisin myöskin siitä, että tässä oli tämä liiteaineisto, ja sitä varmaan me valtuutetut voimme vastaisuudessa käyttää hyväksi erilaisia tarpeita, kun esiintyy, että mitenkä meillä menee. Yhtenä sellaisena mielenkiintoisena seikkana tässä koko paketissa oli tämä, että oli arvioinnit siitä, että mitenkä edellisellä kaudella oltiin onnistuttu. Ja jos niitä tuloksia katsoo, niin siitä voi selvästikin nähdä, että siinä ei välttämättä kauhean hyvin onnistuttu, että parantamisen varaa on. Ja tämä on nyt sitten meille semmoinen haaste, koska kyllähän tämä strategia, mikä meillä tässä edessä on, niin kyllä se erittäin hyvin peittää erilaisia asioita. Ja jos me nyt näissä strategisissa linjauksissa onnistutaan, niin varmasti voimme 4 vuoden kuluttua todeta, että Pieksämäki on aivan erinomaisen hyvä asuinpaikka. Lisäksi haluaisin myöskin kiittää sitä hallitusta, että otitte mukaan tämän esteettömyyden, joka sitä aikaisemmin siitä ei ollut mitään mainintaa, että tämä on erittäin positiivinen asia. Nyt se on sitten minun ja kokoomuksen ryhmän mielestä erittäin tärkeää, että tästä muodostuu sellainen elävä dokumentti, jota sitten eri yhteyksissä käytetään hyväksi, eletään tämän mukaisesti ja se on meidän kaikkien vastuulla. Se ei ole pelkästään virkamiesten vastuulla, vaan se on kaikkien meidän vastuulla, yhteisellä vastuulla. Eli kokoomuksen ryhmä ehdottomasti kannattaa tätä ehdotusta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten tuli Mika Majamäki. Kiitoksia puheenjohtaja. Ihan alkuun totean, että ei ole mitään muutosesitystä tähän kohtaan, vaan ihan hyväksyttävissä oleva strategia, mutta muutama sananen siitä kuitenkin. Tämä ei ole tosiaan mikä tahansa paperi, vaan lähtökohtaisesti tämän pitäisi ohjata kaikkea kaupungin toimintaa ja myös poliittista päätöksentekoa. Aiempia strategioita on arvosteltu liiallisesta konkretiasta tai sitten ympäripyöreydestä. Tämä strategia on varmaan siltä väliltä. Mutta vaatii ehdottomasti vastuualueilta paneutumista kehittämissuunnitelmiin, joilla vaadittavaa konkretiaa saadaan ohjaamaan toimintaa ja päätöksentekoa haluttuun suuntaan. Muutamaa asiaa jäin strategiassa kaipaamaan. Toinen on toteutuvan tuulipuistohankkeen mahdollistava profiloituminen kestävään ja ympäristön huomioivaan ajatteluun läpi kaupungin eri toimintojen. Toinen on se, mitä Hanna Moilanenkin toi päivän lehtikirjoituksessaan ansiokkaasti esille. Strategiasta saa kuvan, jossa keskitytään perinteisen kaupunkialueen kehittämiseen.
Esimerkiksi tuo liikkuminen eri tavoin kaupunkialueella. Tai rakennamme toimivaa yhteistyötä hyvinvointialueen kanssa. Ne ovat molemmat hyviä periaatteita, jotka voivat toteutua, kunhan yhteistyö saadaan toimimaan ja muuttumaan konkreettisiksi kehittämistoimiksi koko oman kunnan alueella. Kiitoksia. Risto Mykkänen. Joo, vähän myöhään, mutta parempi kuin ei milloinkaan. Esitän tähän strategiaan tekstimuutoksia. Ehdotan, että strategisten päämäärien toiseen kohtaan lisätään sanat keskustassa ja kylillä. Uusi muotoilu, kakkonen. Tarjoamme toimivat palvelut keskustassa ja kylillä sekä teemme yhteistyötä kumppanien kanssa. Lisäksi ehdotan, että strategisen päämäärään numero 3 lisätään koko maaseutukaupungin alueella. Uusi muotoilu, kehitämme viihtyisiä ja toimivia asuinympäristöjä koko maaseutukaupungin alueella. Lisäksi ehdotan, että valtuustokauden tavoitteessa osiossa 4 vahvistamme kuntalaisten hyvinvointia ja osallisuutta. Korvattaisiin sana kaupunkilaisia sanalla asukkaita. Uusi muotoilu, osallistamme asukkaita palveluiden suunnitteluun ja kehittämiseen. Hanna Moilasen mielipidekirjoitus Pieksämäen lehdessä tänään, jossa hyvät perustelut lyhyesti. Entä jos palveluja luvattaisiin kehittää koko kunnan alueella tai vaihtoehtoisesti keskustassa ja kirkonkylissä? Tai voitaisiinko monipuolisia ja nykyaikaisia asumisen mahdollisuuksia kehittää koko Pieksämäen maaseutukaupungin alueella? Nämä olisivat tietoisia linjauksia Pieksämäen kehittämisestä kaupunkikeskustan, kylien ja laajan maaseutualueen muodostavana, kiinnostavana ja monipuolisena kokonaisuutena. Okei, kiitoksia. Tuossa jäin vain itse miettimään sitä nyt, sen verran käytän tässä itsekin puheenvuoroa, että me nyt kuitenkin ollaan yhteistä kaupunkia käsittääkseni tuolta Jäppilän tuolta Varkauden rajalta saakka ja tuonne kun mennään sitten Jyväskylän suuntaan ja niin päin pois pohjoiseen etelään, niin onko tarvetta niin kuin enää rajata keskustaa ja kyliä, jäin sitä tuossa vähän miettimään, mutta mitäs mieltä muut olette? Risto Åkerström. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minusta nämä Mykkäsen esitykset muutoksiksi olivat erittäin hyviä ja kannatan niiden hyväksymistä ihan sen takia, että kun tässä nyt kuitenkin maaseutukaupunkina ollaan, että tämä on tämmöinen puolivirallinen termi tämmöiselle paikkakunnalle, mikä on kaupunkin nimikkeellä, mutta todellisuudessa on pääosin maaseutua, niin minusta meidän kannattaa puhua maaseutukaupungista ja nämä Mykkäsen ehdotukset näihin kohtiin olivat erittäin hyviä ja minusta tuo vision kohta edelleen häiritsee niin paljon, että teen siihen muutosesityksen sillä tavalla, että tuo elämäsi asemapaikka voi olla pääotsikkona, mutta sitten se tekstiosa muutettaisiin sillä tavalla, että Pieksämäki on elinvoimainen maaseutukaupunki, jossa arki sujuu turvallisesti, eikä tarvi hypätä junaan. No, tätä viimeistä kohtaa ei tietenkään laiteta. Eli jos kirjaatte ylös, niin tämä teksti olisi, että Pieksämäki on elinvoimainen maaseutukaupunki, jossa arki sujuu turvallisesti. Sen verran jatkan vielä, että tämä tarkastuslautakunta joutuu arvioimaan jatkotyöskentelyssä, että miten tämä strategia voidaan toteuttaa tai miten se toteutuu sitten vuotuisissa talousarvioissa ja toimintasuunnitelmissa, niin täällä on aika monta sellaista kohtaa, johon on erittäin vaikea sitten mitään konkreettisia mittareita asettaa, mutta tämän strategiatekstin lopussa on sitten määritelty niitä mittareita, joita sitten oikeasti seurataan ja
ne nyt osittain liittyy tietysti näiden strategisten päämäärien toteuttamiseen ja niitä sitten konkreettisesti pitää katsoa. Ja seuraavaksi, kun käsitellään talousarviota, niin siinä jo pitäisi nämä strategian osat ottaa huomioon. Kiitos. Kiitos. Tuli Matti Kaunen. Arvoisa puheenjohtaja, Risto Mykkäsen tekemät muutokset ei ole mitään isoja, mutta kyllä niillä tietynlainen peruste on, ja minä kyllä kannatan Risto Mykkäsen esitystä näistä muutoksista. Joo, kiitos. Sitten oli Tuula Kuronen. Arvoisa puheenjohtaja, nyt täytyy sanoa, että minä enää muista, mitä hän Risto Mykkänen mahtoi esittää, mutta se varmaan selviää tässä. Mutta ihan totean vaan, että tämä prosessi strategian tekemiseksi on ollut varsin laaja. Ja sillä tavalla ajattelen, että aika monia asioita on pitänyt jo pohtia ja eri sidosryhmiltä ottaa huomioon. Että koen aavistuksen hankalaksi ryhtyä niin kuin sanottamaan joitakin asioita ja muuttamaan sanoja. Tuosta ensimmäisestä lauseesta tulee mieleen, minullakin tuli jossakin valtuustoseminaarissa juuri tämä, että hyppään mukaan, tai siis että niin kuin moneen junaankin on, että onko vähän liian lennokasta ja pois Pieksämäeltä vai mitenkä päin. Mutta sitten ajattelen näin, että aika paljon kuullaan semmoista virkamiesjargonia ja tylsää tarinaa, niin tämä nyt on sitten vähän erilaisempi lause, ja ehkä sellaisena saattaisi kuulostaa korvaan ainakin joillekin yhteistyötahoille tietyllä tavalla kiinnostavalta. No sitten näistä strategisista päämääristä. Itse ajattelen sillä tavalla, että kokonaista kaupunkia tehdään. Jotkut ihmiset asuvat taajamassa, keskustassa, toiset asuvat kylillä. Kaikki ollaan samaa kaupunkia, jota ilman muuta pitää kehittää ihan samalla tavalla. Kaikki ovat yhtä arvokkaita. Itsekin asun 11 kilsaa keskustasta. En asu siis kylällä, että jos niin kuin sanotaan, että taajamaa kehitetään ja keskustaa kehitetään ja kyliäkin kehitetään, niin minä en varmaan kuulu sitten mihinkään näistä yhteisöistä, joita kehitetään. Kärsin ihan samalla tavalla siitä, että toimiiko digilaitteet vai eikö toimi. Ei tule vettä muuta kuin tekemällä oma kaivo. Ja tietenkin pitää aurata. Että pikkusen minusta hankala lähteä sitten tekemään rajoja taajaman ja kylän ja jonkun muun välille, koska minusta ne kaikki kuuluu samaan kaupunkiin ja kaikkia pitää samalla tavalla kehittää, ei muuta. Sitten on Sinikka Riipinen, ole paikalla. No niin, minä tuohon sanoisin, että minä kannatan sekä Risto Åkerströmin että tämän Mykkäsen esitystä. Ja sitten tässä nyt tulee helposti mieleen, kun tuolla sanoi, että nyt olisi vähän niin kuin nykyaikaisempaa, vai mitä sanaa hän nyt käytti, niin meillähän on nykyaikainen juliste tuolla Jorostentien varressa. En nyt enää muista, mutta ehkä se oli jotenkin näin apua, mä en kestä nähään. Niin nyt voisi niin kuin palata vähän siihen, että nämä hyppää mukaan junajutut, niin jätettäisiin. Että se on ihan hyvä tuo Risto Åkerströmin esitys. Mä kannatan sitä kanssa. Kiitos. Sitten oli Liisa Ruokoselkä. Puheenjohtaja ja arvon valtuutetut. Meillä on monenlaisia seminaareja tämän valtuustokausien aikana ollut, joita olen ollut mukana ja erilaisia strategioita tehty. Ja minusta tämä strategia prosessina oli mielenkiintoinen ja hyvä. Ja tässä oli otettu mukaan kuntalaiset, kylät, kumppanit, meidät valtuutetut. Ja tämä oli oikein hyvä, että tässä oli myös meille jaettu nämä aineistot, eli pääsimme kiinni siihen, mitä meillä oli näiden valtuustoseminaarien ja keskusteluiden aikana käyty läpi, ja me saimme niitä sitten vielä uudestaan
käydä läpi ja miettiä, että mitkä on hyviä asioita. Ja elämähän koostuu arjesta ja elämä koostuu, että mielekäs arki on täynnä, on tärkeä tekijä ja se on viihtymisessä hyvä asia ja arkeahan tässä nyt tehdään sen strategian kautta. Ja elävä vetovoimainen kaupunki tarvitsee elävää maaseutua, kyliä ja taajamia, eli meitä kaikkia, että yhdessähän tässä ollaan. Mutta tätä myönteisyyttä, mitä toivottiin myös näissä, tai tuli esille näissä seminaareissa, että toisimme myönteisesti Pieksämäkeä esille ja markkinoisimme sitä hyvää, mikä meillä täällä on. Meillä on monenlaisia hyviä asioita, mutta me jätämme ne helposti ikään kuin kehumatta. Minusta pitäisi enemmän kehoa ja ottaa huomioon näissä meidän päivittäisissä, viikoittaisissa, vuosittaisissa tapahtumissa myös ne hyvät asiat. Ja epävarmuuttahan meillä on tänä päivänä. Emme voi tietää, jos teemme strategiaa, miten se toteutuu. Mutta toivon, että tämä paperi, kun tässä on hyvin paljon tätä tilastotietoa ja ne päivittyy määrätyllä tavalla, on sovittu, miten tätä seurataan. Että tämä ei pölyty, vaan todella on niin kuin hallintokuntien käytössä ja sieltä kautta myös ne asiat, jotka tänä iltana on tässä tullut lisäasioina, niin tulisivat esille. Minusta tämä on ollut hyvä prosessi. Jatkukoon. Kiitoksia. Risto Åkerström. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minusta tässä tietysti on aika paljon tämmöistä miettimistä, että millä sanoilla asioita ilmaistaan, että tultaisiin ymmärretyksi, mutta minusta tässä jotenkin on semmoinen puute tässä koko strategiaesityksessä, että tässä ei ole mitään semmoista nimenomaan pieksämäkeläistä, että tämmöisen strategian voi konsultti kirjoittaa mihin tahansa kuntaan ja ihan puhtaasti menee läpi, että kaikki kunnat voi omaksua tämmöiset asiat, mitä tuossa on tuotu esille. No ehkä semmoinen paikkakunta, missä ei ole rautatietä, niin ei voi hypätä junaan, että se on nyt ongelma, mutta aika monella paikkakunnalla rautatiekin on, että minusta tähän olisi pitänyt sisällyttää jotakin Pieksämäelle ominaista ja semmoista, joka todella tekisi meistä vetovoimaisen ja vähän sellaisen, että voitaisiin tätä markkinointia ja imagon nostamista tehdä sitten tämän strategian avulla. Nythän tämä jää todella vähän auki, että mitä me nyt oikeastaan kellekään voidaan kertoa tämän strategian pohjalta. Että tekisi mieli esittää tämän palauttamista uudelleen valmisteltavaksi, mutta kun en nyt tee sitä kuitenkaan. Saataisiin jotakin asiaa edes valmiiksi. Kiitoksia. Nyt Heikki Sopasalo on vielä. Joo, tässä minusta tämä elämässä asemapaikka tai ensimmäiset sanat meille arkissa johtaa turvallisen raiteille ja kaupunkisen liikkeellä. Se on ihan hyvä. Hyvä alkulause tuossa, mutta tuossa junahommastahan minä olin silloinkin, kun tätä käytiin keskustelua, niin silloinkin vähän sanoin se, että kuka hyppää mihinkin, on toivottavasti hyppää siihen junaan, mikä lähtee Pieksämään sitä poispäin, koska kyllähän meidän pitää saada ne siihen junaan, mitkä hyppää jostain muusta kaupungista ne Pieksämään suuntaan. Mutta tämä strategia on ihan sillä lailla hyvä ja itse näkisin sen, että kyllä kaikki, ketkä tätä strategiaa, kuntalaiset, niin kyläläiset kuin tuolla jotka asuu tuolla vähän kauempana kaupungista, niin ymmärretään tämän sisällön, että tähän tarkoittaa meidän koko kaupunkia, niin maaseutukyliä kuin kaupunkia, kuin näitä lähitaajamiakin. Että näkisin itse, että ei tämä tarvitse niin kuin nämä lauseet hirveän isoja muutoksia ruveta tekemään, koska kyllä niin kuin ihmiset ymmärretään sen, että me tarkoitamme koko Pieksämään kaupunkien kaikki ne kylineen. Et ihan hyvä strategia sisältö ja kyllä näkisin sillä, että tällä mennään, mutta tuon moneen junaan hyppääminen, niin se on semmoinen, mikä minua on mietityttynyt siitä asti, kun tätä strategiaa silloin tällä ensimmäisen kerran käytiin tällä valtuusosassa läpi. Kiitos. Kiitos. Teemu Laukkanen. Henkilökohtaisesti päinvastoin tykkään tuosta lauseesta, että meitä pieksämäkeläisiä on moneen junaa. Se on kuitenkin nykypäivää, että
ollaan erilaisia ihmisiä ja hyväksytään erilaisuutta, niin minusta se on ihan paikoillaan tuossa. Ja on ainakin varmaan, voi niin kuin herättää ajatuksia jossain ja on erilainen, niin tykkään. No niin, nyt ei pyydettyjä puheenvuoroja ole. On tullut kaksi muutosesitystä ja joudutaan suorittamaan kummastakin erikseen nyt äänestykset, että lisätäänkö ne tuonne strategiaan vaiko ei. Ja otetaan tuo Riston esitys tuossa ensimmäisenä. Ja mikä se olikaan, Anu? Onko sulla siellä se kirjoitettu ylös? Ai niin, kun oli kumpikin Ristoja nämä miehet. Mutta otetaan tämä Åkerströmin Risto ensin. Sanatko vielä Ristosen, sulla on varmaan se siinä, niin me koitetaan nyt skriivata se ylös. No joo, kiitos puheenjohtaja tässä. Lyhyesti tämä mun lauseniton on elämäsi asemapaikka otsikon jälkeen olisi näin, että Pieksämäki on elinvoimainen maaseutukaupunki, jossa arki sujuu turvallisesti. Eli puhun oikeastaan likimain samasta asiasta, mitä tuollakin esitetään tuossa perusversiossa, mutta vähän eri sanoilla. Joo. Hyvä, kiitos. Tarkennus vielä, että jääkö tuosta sitten muu pois nyt tuosta tuon otsikon alta. Ei lisätä tähän. Eli tuon lauseen tai tekstin korvauksena olisi tämä, mitä mä esitin. Ei koko kappaletta, vaan niin tuo. Niin se sitten toi teksti, missä lukee, että strategiatyössä määriteltiin. Joo, niin eli sehän on tietysti tämmöistä täydentävää tekstiä, ettei se ole mikään visio. Joo, eli ensimmäinen kappale muutetta sinua sitten tämän muotoon tuo. No tämä on mun ehdotukseni. Okei. No niin, eli sitten teen semmoisen äänestysehdotuksen, että jotka kannattaa tuota pohjaehdotusta äänestää jaa, ja jotka kannattaa Riston tekemään muutosehdotusta, ne äänestävät ei. Sopii ne tällä tavalla. Ja suoritetaan tästä ensimmäisestä muutosehdotuksesta äänestys ja aloitetaan äänestys. Olepa hyvä. Hintikka Kari. Huupponen Erkki. Ja. Hänninen Ari. Ja. Kauhanen Matti. Ja. Kiiveri Ville. Tyhjä. Kimonen Jehki. Ja. Kontro Aki. Ja. Koukonen Päivi. Ja. Kovanen Anna-Maria. Ja. Kovanen Päivi. Ja. Kuronen Tuula. Lappi Petri. Jaa. Laukkanen Teemu. Jaa. Leikastikkanen Tiia. Jaa. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Jaa. Moilanen Soili. Jaa. Mykkänen Risto. Jaa. Myyryläinen Veli-Pekka. Niin Nyrhinen Anne-Mari. Åkerström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Ei. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Vauhkonen Susanna. Jaa. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Jaa. Väisänen Lassi. Jaa. Äänestyksen tulos oli, että jaa-ääniä on 30. Ei-ääniä 3 ja tyhjiä 2, eli teksti jää pohjamuotoonsa tuossa strategiassa. Siltä osin sitten toinen Risto Mykkäsen ehdotus oli, että nuo
lisättäisiin sinne, mitkä ne olikaan ne kohdat. Konen. Ja se menisi näin. Tarjoamme toimivat palvelut keskustassa ja kylillä sekä teemme yhteistyötä kumppanien kanssa. Eli siihen tuli lisäys keskustassa ja kylillä. Joo. Sitten kolmas kohta. Kehitämme viihtyisiä ja toimivia asuinympäristöjä koko maaseutukaupungin alueella. Ja siinä tuli se lisäys koko maaseutukaupungin alueella. Kyllä. Ja sitten sinne valtuustokauden tavoitteissa, osiossa 4, osallistamme asukkaita palveluiden suunnitteluun ja kehittämiseen. Eli kaupunkilaiset on korvattu asukkailla. Siinäkö oli kaikki? Niin ne oli. Siinä oli jo muutokset. Selvä, kiitoksia. Eli kuulimme nuo Riso Ykkösen tekemät tekstimuutokset ja taas teen sellaisen äänestysehdotuksen, että jotka kannattavat pohjaesitystä, niin äänestävät jaa, jotka kannattaa Risto Mykkäsen tekemää tekstimuutosta ja lisäyksiä tuonne muutamiin kohtiin, niin äänestävät ei. Ja aloitetaan äänestys. Hintikka Kari. Ei. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Ei. Kiiveri Ville. Kimonen Jehki. Ei. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Ei. Kovanen Anna-Maria. Ei. Kovanen Päivi. Ei. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Ei. Laukkanen Teemu. Ei. Leikastikkanen Tiia. Liukkonen Timo Juhani. Ei. Majamäki Mika. Ei. Moilanen Soili. Ei. Mykkänen Risto. Ei. Myyryläinen Veli-Pekka. Ei. Nyrhinen Anne-Mari. Ei. Okkeström Risto. Ei. Ojala Sakari. Ja. Riipinen Sinikka. Ei. Romo Kati. Ruokoselkä Liisa. Ruotsalainen Rita. Sepponen Arto. Ei. Skyttä Heikki. Ei. Sopanen Heikki. Ei. Tenhunen Tuula. Ei. Valtari Pekka. Ei. Vauhkonen Susanna. Ei. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Väisänen Lassi. Äänestyksen tuloksena annettiin ääniä 10, ei ääniä 24 ja 1 tyhjä. Näin ollen todetaan, että Risto Mykkäsen tekemät lisäykset ja korjausehdotukset on tullut hyväksyttyä. Eli hyväksytään esitetyssä ja korjatussa muodossa. Pykälä 110 loppuun käsitelty. Siirrytään kohtaan 111. Vuoden 2022 talousarvio osion 2023 ja 2024 taloussuunnitelma. Ja tässä annan puheenvuoron Mirella Pakariselle. Hän vähän avaa vielä tuota esitystä. Olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvää iltaa kaikille. No niin, tässä on muutama dia tästä talouden toteutumisesta tämän vuoden osalta ja sitten tuosta talousarviosta. Tähän dian on koonnut enkä tuon lokakuun 20 vuoden toteuman, sitten on talousarvio 21 alkuperäinen esitys, toteuma tämän vuoden osalta lokakuulta ja sitten tämä talousarvio, mikä nyt on määrärahamuutokset tehty valtuustossa marraskuussa.
Nähdään, että toimintatuotot meillä on toteutunut paremmin kuin viime vuonna. Tuo vertailu tuohon 20 vuoteen on huono siinä mielessä, että se oli poikkeuksellinen koronavuosi. Eli meillä jäi toimintatuotot ja toimintamenot hyvinkin paljon alhaisemmalle tasolle kuin normaalisti. Toimintatuottoja kasvatettiin 1,3 miljoonaa tuossa muutetussa talousarviossa ja toimintamenoihin tuli 3,2 miljoonan euron lisämäärärahat. Verotulot on kertynyt tänä vuonna paremmin kuin viime vuonna ja niiden osalta tehtiin myös tuossa lisämäärärahaesityksissä korotusta, eli ne kasvatettiin 2,8 miljoonaa euroa tuohon tämän vuoden talousarvioon. Valtio-osuudet on pysynyt hyvinkin samalla tasolla viime vuoteen verrattuna, mutta ne tulevat jäämään huonommalle tasolle, että siellä joulukuussa tuli se ylimääräinen valtio-osuuserä, eli ne nousivat viime vuonna 54 miljoonaa ja nyt se ennuste on tuolla 52. Ja sitten jos mennään tuonne loppuun, niin tuolla tilikauden yli alijäämärivillä, niin viime vuonna oltiin 6,7 miljoonaa euroa ylijäämän puolella lokakuussa. Nyt ollaan tuolla 3,5 miljoonassa. Ja tuo alkuperäinen talousarvio meillä ennusti 2,4 miljoonaa alijäämästä tulosta, niin nyt näiden lisämäärärahojen jälkeen niin meidän tulos olisi 1,5 miljoonaa alijäämäinen. Tähän on koottuna sitten tuo talousarvio 2021 ja näette sitten siinä tuon esityksen 2022 vuoden talousarvioksi ja suunnitelmavuodet 2023 ja 2024. Toimintatuotot on tuolla 34 miljoonaa, eli jäädään tästä tämän vuoden tilanteesta. Siinä ei ole huomioitu nyt semmoisia, mitä nyt korotettiin talousarviossa, näitä ylimääräisiä korona-avustuksia, niin se heikentyy vähän tuossa. Toimintamenoissa on todella maltillinen tuo kasvu tämän vuoden talousarvioon verrattuna, eli hyvinkin tiukalla budjetilla mennään. Ja sitten kun katsotaan noita 23 ja 24 vuosia, niin ne todellakin radikaalisti siellä muuttuu, eli toimintatulot tippuisi tuonne 19 miljoonan suuruusluokkaan ja toimintamenot tuonne 53. Eli siellä perusturva poistuu, mutta sitten se heijastuu myös isosti tuonne siivous- ja ruoka- ja toimistopalveluihin ja muihin tämä iso muutos, mikä on tulossa 2023 vuonna. Verotulojen osalta on 70 miljoonaa tuolla 2022 vuoden talousarvio, ja se kanssa tippuu melkein puoleen tuolla suunnitelmavuosilla. Eli kuntaan jää ne kiinteistöverot, mutta yhteisöverojen osuudesta otetaan kolmasosa pois, ja sitten tuosta kunnallisverosta lähtee sitten kaikilta se reilu 12%. Sitä vielä, tai se arvo muuttuu tuossa varmasti, mutta kuitenkin, että se iso osa lähtee pois ja valtionosuuksien osalta tapahtuu todella iso muutos. Tämäkin tulee varmaan tästä vielä muuttumaan ja tarkentumaan sit tulevien vuosien osalta, mutta ensi vuodelle vielä on ennustettu 54,9 miljoonaa, eli parempaa valtionosuutta kuin tänä vuonna, mutta sitten ne 2324 muuttuu tuonne ihan muutamaan miljoonaan, jos se näin menee, ja hyvinvointialueelle siirtyy suuri osa valtionosuudesta. Ja sitten jos katsoo tuolla taas yli alijäämää, niin nähdään, että ollaan siellä 1,5 miljoonaa alijäämässä tässä talousarvio 2022 vuoden osalta, ja myös nämä tulevat suunnitelman vuodet on vähän alijäämäisiä. Mutta jos tämä tilanne menee näin, että tänä vuonna tulisi tuo 1,5 miljoonaa alijäämäinen tulos, mikä saattaa tuosta vielä olla vaikka vähän parempikin, että en usko, että tuon niin kuin huonommaksi tuo tulos muodostuisi. Mutta jos tuolla ennusteella mennään, että se on 1,5 miljoonaa alijäämäinen 2021 ja suunnilleen tuo 2022 ja sitten noin vähän pienemmät noin 2023 ja 2024, niin nähdään, että meillä olisi kuitenkin tuommoinen 5,2 miljoonaa siellä taseessa kertynyttä ylijäämää. Et siinä mielessä Pieksämäen kaupungin tilanne on hyvä, että ei näytä niin pahalta, vaikka tuolla tuo keltainen
pylväs tuonne alapuolelle meneekin. Sitten lyhyesti tässä meno- ja tulolajit, että mihinkä meidän rahat niin kuin menee tälleen lajeittain, niin henkilöstökulut vie tuommoisen 35%, palvelujen ostot lohkaisee puolet tästä meidän menoista. Tulopuolella myyntituottoja saadaan tuommoinen 39%, maksutuottoja 20% ja vuokratuottoja tuommoinen 36%. Tämä on siis koko kaupungin osalta. Ja sitten, miten tämä rahan lähteet ja rahan käyttö menee, niin me verotuloja saadaan tuommoinen 40%, valtionosuuksista tuommoinen kolmasosa ja toimintatuotoista tuommoinen noin 20%. Ja sitten taas, mihinkä ne menee, niin perusturvaan menee tuo 55%, kasvatusopetuspalveluihin noin 15% ja tekniseen toimeen 10%. Ja lyhyesti tästä lainamäärästä vielä, eli siellä arvio nyt tämän 21 vuoden osalta on, että lainat olisi noin 83,3 miljoonaa. Ne himpun verran kasvaa tuonne 22, eli 84,5 miljoonaa ja pysyy aika samoissa sitten tuolla 23 ja 24 on sitten, tippuisivat 81,2, eli nämähän nyt vielä tässä aina elää sitten tilanteen mukaan, mutta näin tämä on siinä talousarviokirjassa ennustettu. Ja sitten jos katsotaan näitä tunnuslukuja, niin meillä on Pieksämäen kaupungin tuo lainat euro per asukas niin aika suuri luku, kun verrataan koko maahan. Eli puhutaan noin 4800 euroa per asukas tunnusluvusta. Mutta nyt se kriisikuntakriteeri, mikä täällä siis merkitsee, niin on konsernin lainat ja vuokravastuut. Ja tilinpäätöksessä 20 se meidän tunnusluku oli 7300 euroa per asukas, kun koko maassa se on noin 8700 ja rapiat. Ja se kriisikuntakriteerin raja-arvo menee siinä, että se on vielä 50% isompi kuin tuo koko maan keskimääräinen, eli puhutaan noin 13 000 euroa per asukas tunnusluvusta. Eli tämän osalta Pieksämäen kaupunki kanssa, tai meillä menee ihan hyvin, että näiden lainojen osuus ei ole niin kuin tällä tunnusluvulla hirveän iso. Tuo arvio 22 vuoden konsernin lainat ja vuokravastuut on todellakin arvio, mutta siinä on nyt otettu huomioon se, että minkä verran tätä lainaa, jos tarvitsisi ottaa lisää, ja sitten siellä on huomioitu se Maaselän päiväkotikoulu, mikä tulee sillä kiinteistöliisingillä tuossa huomioitua, niin tämä nostaisi tuon meidän tunnusluvun tuonne 7900, eli vieläkään ei hätyytellä mitään koko maan keskimääräistä lukua. Sitten tässä on koottuna vielä se, että mitä eroa oli nytten raamilla, lautakunnan esityksellä ja sitten tuolla talousarviolla. Niin raamissa meidän tulot oli 35 miljoonaa, eli lautakunnan esityksessä ja nyt tässä talousarvioesityksessä niistä jäädään noin miljoonan verran. Siellä ainut muutos siellä kaupunginhallituksen ja kaupunginjohtajan sarakkeessa on ollut se, että on pienesti otettu tuota tilavuokraa tuonne tulopuolelle lisää, ja sitten se taas näkyy tuolla kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluissa menopuolella, eli tämän vaikutus on nolla. Kaupunginhallituksen osalta on siihen Diakin avustukseen varattu tuommoinen 55 000 euron lisäys 22, 23 ja 24 vuosille. Ja perusturvan osalta tuo tilanne muuttui paljonkin, kun otettiin huomioon se Essoten kuntaosuus kesäkuun arvion mukaisesti, niin siitä lähti pois kustannuksia 1,2 miljoonaa. Eli jos katsoo tuota menot yhteensä, niin raamissa se oli 155,2 ja siinä ollaan suurin piirtein nyt tässä talousarvioesityksessäkin. Verotulojen osalta tilanne parani, kun sitä kiinteistöveroprosenttia valtuusto päätti viimeksi nostaa, niin sen vaikutus on otettu huomioon tuossa, eli 300 000 euroa. Siitä saataisiin lisää tuloa, ja tuolla lopputulemana näette, että raamissa oli 2,3 miljoonaa alijäämää, lautakunnan esitys oli 2,9 miljoonaa alijäämäinen,
ja nyt tämä on 1,5 miljoonaa pyöreästi alijäämäinen, eli tulosparaanit on 1,4 miljoonaa ja koko tällä suunnitelmakaudella niin 2,5 miljoonaa parempi tulos. Investoinnit on siellä talousarviokirjassa kohteittain siellä ihan lopussa. Sieltä näette ne tarkemmin. Tässä on ihan kokonaisuutena vaan tuhansina euroina, miten se eri vastuualueiden osalta jakautuu. Eli bruttomenona puhutaan nyt 22 vuodella 7,3 miljoonaa. Ja sitten kun otetaan tulot huomioon, niin puhutaan nettoinvestointina noin 6,2 miljoonaa. Ja tässä on vielä lyhyesti sit se vertailu, että sillä on oikeasti merkitystä, että lähdetäänkö me sillä isolla investointiohjelmalla liikenteeseen vai tällä vähän maltillisemmalla kaupunginhallituksen esityksellä. Eli lautakunnan esityksessä investoinnit oli yhteensä tuo 12,2 miljoonaa, nettona 10,6. Tämä tarkoittaisi sitä, että meidän lainamäärä kasvaisi tuonne yli 90 miljoonaa tuolla 22-23 vuosilta. Ja tarkoittaisi sitten, että 21 ja 22 vuosien niin kuin se muutos olisi 7,1 miljoonaa enemmän lainaa otettava kuin tämä talousarviokirjassa oleva ehdotus, mikä on 7,3 miljoonaa, mikä tarkoittaisi noin miljoonan lainamäärän lisäystä. Sitten tässä lopussa on ihan vaan ottanut teille tiedoksi vielä, kun tämä Essotehan meillä nyt isona kustannuksena täällä perusturvan puolella sitten on, niin näiden antama arvio siitä jäsenkuntalaskutuksesta on muuttunut tässä moneen kertaan, että on vaikea pysyä mukana, mutta tämä kesäkuinen 22 vuoden ennuste tuolla Pieksämäki on tuolla just tuon paksumman viiva yläpuolella, niin oli tuo 25,8 miljoonaa ja se talousarviossa otettiinkin. Tässä välissä jo oli ennusteita, että se 22 vuosi nousisi meille 26,2 miljoonaan, mutta tänään tuli tuo Essoten hallituksen kokouksen esityslista, joka on siis 16. päivä tuo kokous, niin siinä nyt onneksi tämä kuntalaskutuksen määrä on meillä just tuo 25,8 miljoonaa, mikä meillä on varattuna siis talousarvioon, eli tämän tiimoilta voitaisiin nyt olettaa, että talousarvio on ihan oikein suurunen. Tässä lyhykäisyydessään kiitokset. Kiitoksia Mirella. Tässä vaiheessa käytetään ryhmäpuheenvuorot, jos niillä jollakin ryhmällä on. Ja sitten ruvetaan katsoa, miten käsitellään talousarviota, mutta nyt ryhmäpuheenvuorot ensimmäisenä keskustelu. Matti Kaahonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kuten kaupunginjohtaja totesi, talousarvio vuodelle 2022 tulee olemaan viimeinen tämän muotoinen. Taloudesta lähtee 70% ja työntekijöistä puolet, mutta kaikki velat jää 100%. Kaikessa tekemisessä tästä eteenpäin tulee ottaa tämä huomioon. Kun perheessä lapset kasvavat ja lähtevät maailmalle, tekee isi ja äiti sopeuttavia toimia. Auto mahdollisesti vaihdetaan pienempään. Tuleeko siellä kesämökilläkään käytyä niin usein? Laitetaanko mökki myyntiin? Ja ehkä sitä omaa asuntoa tarkastellaan sillä silmällä, että voisi se pienempi ja lähempänä palveluja kelvata. Tämä vain esimerkkinä sille, miten perhe toimii. Kaupunki on iso perhe. Jos se jotain ei tarvitse,
on aika ryhtyä toimiin. Se, ettei tehdä mitään, voi olla iso virhe. Resurssien käyttäminen siihen, mitä emme tarvitse, ei ole viisasta. Onko kaupungin ydinliiketoimintaa hallita turhia kiinteistöjä? Ei ainakaan haalia niitä lisää. Tarkastuslautakunta toteaa viime kevään arviointikertomuksessa seuraavaa. Uhkana kaupungin taloudelle on suurehko lainamäärä. Samanaikaisesti myös väestökehitys on mitä ilmeisimmin selvästi aleneva ja vanhus voittoistuva. Erityisesti tämä tulee heijastumaan pitemmällä aikavälillä kaupungin rahoitukseen ja lainojen hoitoon. Pienenevällä väestöpohjalla on hoidettava kasvava lainamäärä. Kaupungin taloudessa on jatkuva tasapainottamistarve, johtuen alenevasta väestökehityksestä ja ikärakenteen vanhentumisesta sekä mittavan investointiohjelman rahoittamisesta. Talouden tasapainottamista on jatkettava. Näin tarkastuslautakunta. Keskustan valtuustoryhmä esittää vuoden 2022 talousarvion hyväksymistä ilman muutoksia. Samalla ryhmä kiittää virkamiehiä hyvästä työstä ja toivottaa kaikille hyvää joulua. Kiitoksia. Seuraavana Tuula Kuronen. Arvoisa puheenjohtaja. Talousarvio 2022 ei sisällä suunnitelmakaudelle tuloveron korotuksia, mikä on hyvä asia, jos näin pärjätään. Talousarvion 2022-2024 yhteenlaskettu alijäämä on 2,3 miljoonaa euroa. Kuitenkin suunnitelmakauden lopussa näyttäisi vielä edelleen olevan ylijäämää 5,2 miljoonaa euroa. Taseessa on siis pelivaraa, mutta siihen ei pidä liikaa tuudittautua, ihan niin kuin äsken Matti Kauhasen puheenvuorosta kuulimme. Emme tahdo kriisikunnaksi, ja todella tämä uudistusten tulo voi vaikuttaa monella tavalla talouteen, ja vaikuttaakin. Sote-uudistuksen vaikutus valtionosuuteen on merkittävä, kun vuoden 2022 valtionosuus noin 55 miljoonaa euroa pienenee suunnitelmavuosille ennustettuun 3,5 miljoonaan euroon. Vuosikatteen riittämisestä poistoihin on pidettävä huolta. Onneksi muun muassa kalliita ja välttämättömiä koulu- ja liikuntapaikkainvestointeja on jo tehty. Kaupungin lainojen kokonaismäärä on suunnitelmakaudella aivan hienoisessa laskussa. Olen ensi vuonna 84,5 miljoonaa euroa. Tärkeää on sekin, että konsernin osalta tilanne on hallinnassa, niin kuin äsken kuulimme. Investointiohjelman nettoinvestoinnit 2022 pysyvät likipoistojen määrän suuruisina, kuten pitää. Suurin yksittäinen investointi on Pieksämäen seudun älykkään liikkumisen kehittämis- ja investointihanke. Ja ilolla on tietysti todettava, että rahoitusta siihen saamme ELY-keskuksen kautta Euroopan aluekehitysrahastosta. No, ihan on sillä lailla välttämättä tässä sanottava, että jotakin hyötyä tästä eurooppalaisesta yhteistyöstä näyttäisi Pieksämäellekin olevan. Ja osa investoinnista kuuluu Väyläviraston vastuulle. Lopuksi kiitokset siitä, että virkamiehet ja aiemmat päättäjät ovat hoitaneet taloutta viime vuosina tervehdyttämisohjelmilla niin kipeitä kuin ne saattavatkin olla. Säästöjen vuoksi taloutemme on paljon paremmassa kunnossa kuin ilman niitä toimia, vaikka alijäämää tehdäänkin. Totean vielä, että talous on kivijalka, jonka päälle voidaan rakentaa. Jos talous ei ole kunnossa, niin siitä ei hyvää seuraa.
sen voi lehtiäkin lukemalla todeta. SDP:n valtuustoryhmä kannattaa talousarvion 2022 ja taloussuunnitelman 2023-2024 hyväksymistä. Kiitoksia. Anna-Maria Kovanen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos. Kokoomuksen valtuustoryhmä kiittää hyvästä budjettiesityksestä, joka on parantunut budjettineuvotteluissa monilta osin. Talouden tasapainottamiset tapahtuivat oikeanaikaisesti. Ilman niitä nykyinen tilanne olisi arvatenkin paljon huonompi. Kuntalaisia on nyt huomioitu kuntalaiskyselyillä ja suunnitteluun on otettu mukaan vahvimmin myös sidosryhmiä. Meillä on myös tulossa positiivisia tuloja muun muassa kiinteistöveroina tuulipuiston voimalla. Myös harmillisia tapahtumia on ollut, kuten DIAK-toimintojen merkittävät supistukset. Mitä korona tuo tullessaan tulevaisuudessa on myös kysymysmerkki. Toivomme, että budjettisuunnittelussa on myös huomioitu mahdolliset koronan tuomat yllättävät menot ja ei tuudituttaisi pelkästään siihen luuloon, että valtion avustuksia tulee jatkossa yhtä hyvin näiden kulujen kattamiseen. Toivomme jatkossa myös tiivimpää neuvotteluyhteyttä kuntamme yrittäjien ja kauppakamarin kanssa. Nyt jos koskaan oman kaupunkimme edunvalvonta on tärkeää. Meidän tulee olla vahvemmin esillä maakuntapöydissä. Erityisesti edunvalvontaa on tehtävä hyvinvointialueen valmistelussa. Me emme saa jäädä Mikkelin ja Savonlinnan jalkoihin, vaan yhdessä eri poliittisten ryhmien ja virkamiesten kesken puhallettava yhteen hiileen ja edettävä suunnitelmallisesti edunvalvontaa tehden. Virkamiesten ja kaupunginhallituksen tulee jatkossa aktiivisemmin evästää maakuntavaltuutettuja ja muita edunvalvontapöydissä istuvia. Kokoomuksen valtuustoryhmä kiittää valtuuston jäseniä, virkamiehiä kuluneesta syksystä sekä toivotamme oikein hyvää joulua kaikille pieksämäkeläisille ja parempaa uutta vuotta. Ja aiomme esittää hyväksyttäväksi talousarvio 2022 ja taloussuunnitelma 2023-2024. Kiitoksia. Ja oliko niin, että perussuomalaisten puheenvuoron käyttää Kari Hintikka, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, vuoden 2021 talousarvio ja vuosien 2023 sekä 2024 taloussuunnitelma on järkevän säästäväinen ilman, että sentään panikkinapin päällä on hypitty. Investointeja on karsittu järkevällä tavalla ja tasolla ja saatu sitten alijäämät pienenemälle uralle. Syyskuussa valtuusto olisi tosin voinut säästää ja karsia lisää ja pitkävaikutteisesti eli itäratapäätöksen kohdalla. Nyt on tullut esille, että Varkauden aiemmin tekemä päätös olikin ehdollinen ja Varkaus neuvotteli maksuosuudestaan. Ja kuten viime aikoina olemme tiedotusvälineestä saaneet lukea, jäi Varkaus lopulta pois koko hankkeesta. Jäikö vai jätettiinkö meille osa asioista kertomatta? Taseeseen jää siis hieman varaa pahan päivän varalle, vaikka tulevan vuodet hieman tappiollisia ovatkin. Mutta hyvinvointialueeseen meno on vielä eräänlainen musta aukko ja sote-Pekko vaanii. Niitä vaikutuksiahan ei osata täydellisesti arvioida, kuten olemme monesti talousasiantuntijoilta kuulleet. Myös erikoissairaanhoidon kustannukset ja niiden mahdollinen kasvu on monesti ollut esillä keskusteluissa. Hieman ihmettelenkin, voiko hallituspöydässä tai valtuustosalissa asialle oikeasti tehdä mitään, vai onko tämä vain kiva keskustelun aihe. Nämä erikoissairaanhoidon kustannuksethan kasvavat, jos kuntalaiset lisääntyvässä määrin erikoissairaanhoitoa tarvitsevat. Perussuomalaiset esittävät 2021 talousarvion ja 2023 ja 2024 taloussuunnitelman hyväksymistä. Kiitoksia. Tarkoitit varmaan 2022. 2022. Kiitos. Sitten on onko Mika Majamäki, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Ihan alkuun totean, että vihreän valtuustoryhmä myös kannattaa vuoden 2022 talousarvion ja vuosien 2023-2024 taloussuunnitelmien hyväksymistä. Muutama sana näistä. Suunnitelmavuodet 2023-2024
näyttää, että jos ne toteutuvat ennakoidusti, päästään lähes nollatulokseen, joka on tietysti hyvä. Toki investointeihin ei kuitenkaan oma raha riitä, vaan se raha on sitten löydettävä muilla keinoin. Sitten jos katsotaan noita tulosalueita, niin siellä kyllä silmään pistävää on se, että siellä on yllättävän paljon noilla suunnitelmavuosilla nollalukuja, ja sehän tietysti tarkoittaa sitä, että kun sote siirtyy meiltä pois. Mutta jos mennään tuohon tulevaan vuoteen, niin perusturvan osalta kulujen nousu on todella maltillista. Ja tässä kyllä väkisinkin näkyy kytkös kaupungin, valtionosuuksien ja hyvinvointialueen rahoituksen välillä. Etenkin kun kunnat, Pieksämäki mukaan lukien, ovat jättäneet Essoten tämän viimeisimmän lisälaskun huomioimatta. Toki nyt saimme tänä iltana kuulla, että se ilmeisesti Essotenkin mielestä jotenkin muuten katetaan. Se, miten hyvinvointialue käynnistyy ja pärjää näillä kuntien linjauksilla, jää nähtäväksi. Terveydenhuollon resurssit tulee kuitenkin turvata, vaikka sitten jatkossa vieläkin leveämmin hartioin. Sitten ihan muutama huomio tuolta tekstiosasta. Siellä perusturvan kohdalla mainitaan, että vuoden 2022 toiminnallisena tavoitteina perusturvan vastuualueella on valmistautua toiminnan siirtämiseen vuoden 2023 alusta lukien hyvinvointialueelle, joka on tietysti enemmän kuin tärkeää. Ja näinhän se pitää varmasti olla perusturvan joka sektorilla, mutta sitten kun mennään tuonne kohtaan perhe- ja sosiaalipalvelut, niin vähän silmään tökkäsi, että vuoden 2022 toiminnallisista tavoitteista tärkein on valmistautua toiminnan siirtämiseen vuoden 2023 alusta lukien hyvinvointialueelle. Itse ajattelen, että se on semmoinen välttämättömyys, mutta ei tärkein tavoite, ei ehkä perheillä ja apua tarvitsevilla ole aikaa odottaa tuota vuotta. Sitten noista investoinneista sen verran, että ne on tosi maltilliset. Vähän pelottaa pikkasen esimerkiksi kunnallistekniikan noinkin pieni investointimääräraha. Se vaatii tekniseltä lautakunnalta tarkkaa priorisointia. Muun muassa kun ajelin kokoukseen, tulin tuota Savontietä pitkin ja se ei kyllä mitään miellyttävää kyytiä ole. Ja siihen ei varmaan auton merkki eikä laatu hirveästi vaikuta. Sitten yksi asia, minkä lupasin kaikille mainita, on se, että me ollaan joskus täällä valtuustosalissa kovasti keskusteltu ensilumen ladusta ja puhuttiin, että myönnetäänkö siihen lisämäärärahaa vai ei, niin nyt jokainen, joka on tätä hyväksymässä, niin ymmärtää, että se ensilumen latu sisältyy nyt sinne liikuntatoimen investointikorttiin tämmöisen otsikon alle kuin ulkoliikuntapaikkojen kunnostus. Ei muuta. Kiitoksia. Sitten onko Vasemmistoliitolla Risto Mykkänen, ole hyvä. Pieksämään kaupungin talous on kohtuullisessa kunnossa verrattuna moneen lähikuntaan. Säästöjä on tehty useampana vuotena kohtuullisesti leikaten. En itse aina ole ollut samaa mieltä, onko leikattu oikeista kohteista, mutta isoa säästöjen kertarysäystä ei tarvitse nyt tehdä. Marinin hallitus antoi myös reilut koronakorvaukset kunnille. Erittäin suuri merkitys on ollut, että perusterveydenhoito on pysynyt meillä omana toimintana. Perusturvan kulut ovat pysyneet kohtuullisena. Perusturvaan on kyllä mielestäni tulossa menolisäyksiä, joihin budjetissa on huonosti varauduttu. Itse en ainakaan näe niitä näissä luvuissa. Nämä lisäeurot maksetaan mahdollisesti sitten ylityksinä myöhemmin.
Vasemmistoliitto on myös tyytyväinen, että velan määrää ei lisätä kohtuuttomasti. Tästä on puhuttu valtuustossa useana vuonna, ei lisää velkaa, silti velkaa on otettu reippaasti joka vuosi. Kaupunginjohtajan Ulla Nykäsen linja, jolla hän patisteli meitä luottamushenkilöitä ottamaan velkaa vähemmän, investointeja karsittiin, näkyy budjetissa. Tämä on historiallinen viimeinen budjetti, kun hyvinvointialueet tulevat. Itselle on vielä osittain vaikea hahmottaa tulevaa budjettilukuja muodossa tulevaa, ja luvut varmasti täsmentyy, eurot mitä meillä on jatkossa käytettävissä. Mutta kohtalaisen luottavaisen katson tulevaisuuteen, haasteita silti riittää jatkossakin. Kuntatalous on ja pysyy vaikeana. Vasemmistoliitto kannattaa talousarvion 2022 ja taloussuunnitelmien 2023 ja 2024 hyväksymistä. Kiitoksia. Haluatko Päivi käyttää vielä Kovaisen Päivi kristillisten puolesta? Kiitos puheenjohtaja. Lyhykäisesti, niin kristillisdemokraatit kannattaa tätä talousarvion vuodeksi 2022 hyväksymistä ja taloussuunnitelman vuosiksi 2023 ja 2024 hyväksymistä. Pienenä huomiona kuitenkin, että kaupungille jää kulttuuri- ja vapaa-aikapalvelut, joihin kannattaisi nyt sitten satsata, vaikka täällä sanotaankin, että riskitekijöinä on asukkaat tai väestön ikääntyminen, mutta kuitenkin olemme tietoisia siitä, että eläkkeelle jäävät ihmiset ovat nykypäivänä kuitenkin aika hyvässä kunnossa ja kuitenkin kaupungin tulisi myös huolehtia siitä riittävästi, että tämmöinen hyvinvointi säilyy täällä kaupungin alueella ja se on kaupungin tehtävä tulevaisuudessakin. Eli täällä kulttuuri- ja vapaa-aikapalvelut on aika maltilliset nämä luvut, mutta hyvä sinänsä, mutta huomio kuitenkin siihen, että sieltä tulisi turvata nämä kulttuuri- ja vapaa-aikapalvelut jatkossakin kaupungin alueella. Ja kristillisdemokraatit toivottaa kaikille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Kiitoksia. Nyt jos tulkitsin oikein, niin kaikki valtuustoryhmät ovat sitä mieltä, että talousarvio voi ihan hyväksyä esitetyssä muodossa. Onko Tiia-Leikas Tikkasella vielä? Jos puheenjohtaja, kysymys ja eräänlainen huomio tästä tulevasta taloussuunnitelmasta. Paljon puhutaan nyt tästä sote-uudistuksesta ja sen tuomista muutoksista talouden kannalta. Mutta muistuttaisin, että sote-uudistuksen jälkeen on tulossa toinen massiivinen uudistus, kun vuonna 2024 ollaan siirtämässä työllisyyden hoitoa valtiolta ja TE-keskuksilta kunnille. Ja minä en ainakaan huomannut, että sitä olisi täällä taloussuunnitelmassa otettu huomioon, niin onko siihen varauduttu ja tarviaako meidän siihen jo nyt pikkuhiljaa ruveta varautumaan? Kiitoksia kysymyksestä. Ulla varmaan tähän osaa vastata. Tällaista muutosta, joka on vielä näin hahmottumaton ja alkutekijöissään, niin ei ole voitu huomioida tuossa taloussuunnitelmassa, että tätä asiaa nyt lähdetään sitten selvittelemään ensinnäkin sen yhteistyösuunnan osalta, että mikä se voisi olla, eikä meillä myöskään näissä seminaareissa ja Teams-webinaareissa ole kyllä tullut selville, että mikä on sitten se rahoituspohja, että mitä tämä muutos kustannuksina ja rahoituksina tulee kunnille merkitsemään. Se on muutos, jonka tiedämme tulevan, mutta sen yksityiskohdat on vielä auki. Sitten oli Risto Åkerström, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ajattelin kommentoida pikkasen tätä talousarviota sillä tavalla, että lähinnä perusturvan menokehitys on ollut, vaikka nyt sanotaan, että se on pientä, niin kun verrataan vuoden 2020 tilinpäätökseen, niin kuitenkin se kokonaisuus on
yli 5 miljoonaa euroa suurempi, että ei, minusta sitä kasvua on ihan riittävästi kyllä perusturvan osalta, ja kun tiedetään, että perusturvan menot tänään ja ensi vuonna vaikuttavat näihin tuleviin valtionosuuksiin, niin vaikka arvio on arvio, niin minusta nyt sitten tässä toteutuksessa kannattaa olla hyvinkin tarkkana, että mahdollisimman pienillä lisäyksillä perusturvan toimintaa pyöritetään, koska sitten se hyvinvointialue kyllä sitten päättää siitä, että millä tavalla Pieksämäellä perusturvaa toteutetaan. On hyvä, että siinä talousarvioesityksessä on perusturvan osalta otettu huomioon, että ensi vuoden aikana nyt nämä tulevan hyvinvointialueen palvelut myöskin Pieksämäen osalta suunnitellaan, ja niissä todella täytyy olla tarkkana, että pieksämäkeläiset pitävät puolensa, ettei Mikkeli ja Savonlinna vie kaikkea, niin kuin pahimmillaan voi tapahtua. Tämä on semmoinen asia, että valtuusto ei siitä voi päättää, mutta ehkä me luotamme nyt sitten meidän viranhaltijoihin, että he osaavat nämä kaupungin edut ja nimenomaan tämän edunvalvonnan hoitaa erittäin hyvin. Sen verran tuossa perusturvan talousarviossa kiinnitin huomiota näihin muutoksiin, että esimerkiksi tämmöiset kotiin tuotettavat palvelut ja palvelukeskukset, niin niiden menot ovat aika merkittävästi nousseet viime vuosina, mutta sitten vastaavasti taas palvelujen ostot ovat vähentyneet, että olisi mielenkiintoista kuulla, että millä tavalla tätä palettia on pystytty muuttamaan siihen suuntaan, että ostopalveluja vähemmän ja omaa palvelutuotantoa sitten enemmän. Ja sitten merkittävä lisämeno on ollut sitten näissä lapsiperheiden palveluissa ja varsinkin tässä lastensuojelumenoissa, että siellä on ilmeisesti tapahtunut hieman negatiivista kehitystä, vai onko siellä vaan hintataso sitten noussut, mutta ehkä tästäkin olisi hyvä kuulla, että miten tämmöinen ennaltaehkäisevä toiminta näiden lastensuojelutoiminnassa on sitten toteutunut, ja onko saatu hyviä vai millaisia tuloksia aikaiseksi. No, tähän talousarvioon nyt mikään poliittinen ryhmä ei halua mitään muutoksia, mutta sen sijaan minä haluan. Eli teen ehdotuksen, että investointiosaan sivulle 56 perusturvan menoihin lisättäisiin tämä apelin lunastaminen Pieksämäen kaupungille. Me ollaan maksettu tämän vuoden kuluessa 280 000 euroa vuokria tälle apelin kiinteistön omistajalle, ja kaupungin saatava tältä yhdistykseltä on 770 000, että kun ajatellaan, että kuinka paljon meillä on vielä saatavia sieltä, kun ollaan jo vuokrina maksettu kiinteitä kuluja, niin 490 000 euroa ehdotan lisättäväksi tänne investointimenoihin apelin lunastamiseksi ensi vuoden aikana, eli vuodelle 2022. Ja sitten sivulla 58 on liikuntatoimen budjetti, niin investointibudjetti. Esitän sinne yksityisen liikuntakeskuksen hankintaa kaupungille, mutta esitän määrärahaa vuodelle 2023 3,5 miljoonaa euroa. Kiitos. Kiitoksia. Haluatko, Paula, kommentoja noihin äskeisiin, mitä Risto tuossa sanoi, sitä vähän niin kuin kysymyksenä esitti ne ensimmäiset osiot. Kiitos, puheenjohtaja. Ihan lyhyesti tuosta ikääntyneiden palveluiden rakennemuutoksesta, että me ollaan ihan tietoisesti ja tavoitteellisesti ostopalveluja vähennetty ja omaa toimintaa lisätty, ja suurimpana asiana palvelurakenteen keventämisessä on ollut tämän välimuotoisen asumisen lisääminen, eli Apeli ja sitten tämä Kehrän yksikkö. Ja tämän lisäksi meidän kotihoidossa on tämmöistä kuntouttavaa toimintaa sekä kodeissa että sitten lyhytaikaishoidossa.
hoidossa lisätty ja yritetty niin kuin tavoitteellisesti toimia, ja tällä on selkeästi saatu näitä tavoitteen mukaisia palvelurakenteen keventämisiä aikaan. Sitten tuo lastensuojelun sijaishuolto oikeastaan vielä Pieksämäen kokoisessakin kaupungissa vaikeasti ennakoitava, ja sitten toisaalta niin kuin yksittäistä tapauksissa hyvin suuria kustannuksia aiheuttava. Ja me Pieksämäillä ollaan satsattu paljon lastensuojelu ennaltaehkäiseviin ja ylipäätäänkin perheiden palveluihin, mutta sanoisinko niin, että nyt eletään sitä aikaa, kun meillä pitää olla uskoa, että se alkaa vaikuttaa. Se ei vielä näy, mutta uskotaan, että se rupeaa siellä näkymään. Tämä lyhykäisyydestä. Kiitoksia Paulalle. Sitten oli Tuula Kuroisella puheenvuoro. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tahdon vielä kiittää valtuutettuja aika napakasta työskentelystä. Muistan niitä aikoja ehkä noin 15 vuottakin sitten, kun talousarviovaltuusto päättyi liki puolilta öin. Toivomme, että ihan tänään ei mennä niin pitkälle. Ja tietysti SDP:n valtuustoryhmä tahtoo toivottaa kaikille hyvää joulun aikaa ja parempaa uutta vuotta. Huomaan, että äsken sen unohdin sanoa. Ja sitten vielä semmoisen kiitoksen osoitan, että kun noita talousarvioasiakirjoja olen lukenut, niin voi sanoa, että silloin yli 10 vuotta, 15 vuotta sitten paljon vajavaisempia papereita tutkittiin. Nyt on oikein hyvät materiaalit, joista voi asioihin perehtyä, jos niin tahtoo. Kiitos. Kiitoksia. Pekka Valtarilla on vielä puheenvuoro. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minun pitää opetuslautakunnan puolesta pitää pikkusen tässä, ettei meidän maine ole niin huono kuin miltä se näyttää tässä materiaalissa, kun sanotaan, että me menemme 842 000 € yli tämän raamin. No näinhän se on. Me menimme sen verran yli, mutta tässä pitää muistaa se, että mikä jo tässä silloin valtuustoseminaarissakin tai tässä budjettiseminaarissa tuli ilmi opetusjohtajan toimesta, että mehän kaupunki saa yhteensä noin 200 000 € näitä valtiorahoja, joita tulee esimerkiksi tästä laajennetusta opetusvelvollisuudesta ja 2-vuotisen esiopetuksen kokeilusta, mutta ne eivät näy tässä opetustoimen momentilla. Eli todellisuudessa meidän ylitys on noin 642 000. No sekin on iso summa toki. Mutta siinä pitää sitten taas muistaa se, että tästä yli puolet johtuu näistä kiinteistön vuokrista. Me opetuspuolella toki olemme erittäin tyytyväisiä siitä, että ollaan saatu uudet koulut. Suuret kiitokset niistä, mutta tämä on todellakin sellainen lisäkustannus sitten, joka nyt näkyy, joka joudutaan tietenkin maksamaan. Kaiken kaikkiaan opetuslautakunnan puolesta haluamme kyllä ilman muuta kiittää sekä kaupunginjohtajaa että hallitusta siitä, että te olette ymmärtäneet nämä meidän tarpeemme ja olette hyväksyneet sitten nämä ylitykset. Kaiken kaikkiaan tästä eteenpäin meillä todellakin kyllä riittää opetustoimessa ja varhaiskasvatuksessa suuria haasteita. Riittää pelkästään, kun katsoo, että mitenkä paljon sekä varhaiskasvatuksen lapset että koululaiset tarvitsevat erilaisia tukitoimia. Nämä ovat sellainen asia sitten, joka rasittaa luonnollisesti näitä lapsia, mutta rasittaa myöskin henkilökuntaa. Ja tämä on sellainen asia, johon meillä opetuslautakunnassa kiinnitetään kovasti huomiota. Ja varmasti tullaan tulevaisuudessa toivomaan lisäresursseja, jotta meidän lapsemme voisivat paremmin ja jotta meidän opettajat ja varhaiskasvatusohjaajat voisivat myöskin paremmin. Kiitos.
Kiitoksia, Pekka. Sinikka Riipinen, ole hyvä. Keströmin apeliasiaan jotain kommentoinut, mutta nyt kun Risto niin kuin näyttää siltä, että teki esityksen tuosta, niin mä oon kyllä kannattamassa tuota esitystä, että tuon urheiluhallin ja sitten tämän apelin kohtalon ratkaistaan niin, että lunastetaan kaupungille. Kiitoksia. Nyt asia tässä pykälän kohdassa ei näitä muuta pyydettyjä puheenvuoroja olevan ja keskustelu siltä osin päättyy. Talousarvio on tehty Risto Åkerströmin taholta muutosesitys Polan lunastamisesta kaupungille samoin kuin Apelin palvelutalon ja teenkin sellaisen äänestysehdotuksen, että koska muita ehdotuksia ei ole tullut, niin ne, jotka kannattaa pohjaesitystä, eli tuota mikä on tuolla päätösesityksenä, äänestävät jaa, ja jotka kannattavat lisäystä tuonne talousarvioon Riston tekemässä muodossa, niin äänestävät sitten ei. Onko asia ymmärretty? Ilmeisesti on. Molemmat tulisi, mitkä nämä on nämä Riston tekemät ehdotukset, niin ne kumpikin on nyt sitten mukana tässä samalla. Ei näitä nyt ruveta. Se on varmaan mietittävä sitten, mitä sillä kohti äänestetään. No kyllä mulle käy äänestettää sitten kummastakin erikseen, jos te jo silleen haluatte. Selvä. Sitten me tehdään silleen, että eihän tässä kominkaan auta tupakoja tämän kanssa, että tuota mennään eteenpäin. Ja äänestetään ensin siitä Riston tekemästä ehdotuksesta, mitä Sinikka Riipinen on kannattanut, että tämä Polan liikuntahalli, mikä tällä hetkellä on, niin ostettaisiin kaupungille. Ja niin kuin äsken sanoin, jotka kannattaa pohjaesitystä, että mennään entisellä, mikä on tuolla kirjoissa ja kansissa, ja äänestää jaa, jotka kannattaa Riston esitystä, niin äänestävät ei. Matti Kaahoselle vielä jotakin. Se on hyvä kysymys. Se kannattaa selvittää ennen kuin sitä ruvetaan ostamaan. Mutta joka tapauksessa nyt näin toimitaan. Oliko asia ymmärretty? Oliko se 3,5 miljoonaa siihen 2023? No niin, eli tästä summasta on kysymys. Oliko se äänestyskäyttäytyminen ymmärretty? Selvä. Aloitetaan äänestys. Pohjaehdotus oli jaa ja Riston tekemä ehdotus oli ei. Hintikka Kari. Jaa. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Jaa. Kimonen Jehki. Jaa. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Jaa. Kovanen Anna-Maria. Jaa. Kovanen Päivi. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Jaa. Laukkanen Teemu. Jaa. Leikas Tikkanen Tiia. Ei. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Jaa. Moilanen Soili. Jaa. Mykkänen Risto. Jaa. Myyryläinen Veli-Pekka. Nyrhinen Anne-Mari. Åkerström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Ei. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Vauhkonen Susanna. Jaa. Viljakainen Kaija. Jaa.
Väisänen Anne-Mari. Jaa. Väisänen Lassi. Äänestyksen tulos oli 32 jaa-ääntä ja 3 e-ääntä, eli ensimmäinen Riston tekemä esitys tähän polaa koskien niin ei mennyt läpi. Eli siltä osin ollaan esitetyssä talousarviossa. Ja sitten toinen esitys oli tämä Apelin lunastaminen, ja mikä siinä oli se vuosiluku ja kustannus? 2023, ja paljon siinä oli se rahamäärä? 22. Ah, 22, anteeksi, niin. Anteeksi. 490 000, joo. Mitä veli Pekala? Haluaako tähän joku antaa selventävän vastauksen? Tästä on kyllä käyty keskustelua aikaisemminkin tästä asiasta. Ja valtuustoseminaarissakin tätä aihettahan käsiteltiin. Vuokrasopimus siirtyy hyvinvointialueen perustamisen yhteydessä niin, että hyvinvointialue maksaa palveluasunnot ry:lle vuokraa sen sopimuksen mukaisesti. Ja se taseessa oleva saatava, jonka syntyjä syviä olen erinäisissä yhteyksissä selvittänyt, niin on keskinäisellä velkakirjalla kirjoitettu, että jos palveluasunnot sen jossain vaiheessa sen kiinteistön myy, niin siinä vaiheessa se tullaan kuittaamaan sitten se kaupungin saatava, ja korko maksavat muistaakseni sen prosentin nyt sitten sille saatavalle vuosittain. Kiitoksia, Ulla. Eli teen seuraavalla sen äänestysesityksen, eli jotka on sitä mieltä, että talousarvioesitys on ihan hyvä, niin äänestää jaa, ja Riston tekemä esitys on sitten ei. Eli lunastettaisiin tämä vuonna 2022 kaupungille. Äänestysehdotus on ilmeisesti ymmärretty. Aloitetaan äänestys. Hintikka Kari. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Jaa. Kimonen Jehki. Ei. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Jaa. Kovanen Anna-Maria. Jaa. Kovanen Päivi. Jaa. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Laukkanen Teemu. Jaa. Leikastikkanen Tiia. Jaa. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Jaa. Moilanen Soili. Jaa. Mykkänen Risto. Jaa. Myyryläinen Veli-Pekka. Ei. Nyrhinen Anne-Mari. Jaa. Okkeström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Jaa. Vauhkonen Susanna. Ei. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Väisänen Lassi. Joo, 27. Äänestyksessä on annettu 27 ääntä ja ei ääniä 8. Tältä osin totean, että esitys
Ohjeesitys on tullut hyväksytyksi ja pykälä 111 on loppuun käsitelty. Pykälä 112. Asemakaavan muuttaminen. Linnatiekorttelit 408-409. Päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esityksessä muodossa hyväksytään. Sitten on, onko tämä nyt sitten jo 113? Joo. Pykälä 113. Suomen Kuntaliiton valtuuskunnan vaali. Ja haluatko Jukka tässä käyttää? Kiitos. Puheenjohtaja, niin tosiaan tämä Kuntaliiton valtuuskunnan vaali on suhteellinen listavaali ja tämä ehdokasasetteluhan oli siinä pykälän liitteenä ja heijastetaan vielä tuonne taululle. Eli käytännössä nyt tässä äänestetään, ääni annetaan ehdokaslistalle. Ehdokaslistojen numerot on kohta tuolla näkyvissä. Ja äänestyksen äänetelaskijana toimii tämä valtuuston vaalilautakunta. Eli varautukaa vaalilautakunnan jäsenet tähän ääntenlaskuun. Tuosta vaalituloksen määräytymisestä ja ääntenlaskentatavasta mä laitoin teille sähköpostiviestiä, niin en rupea enää tässä kokousta siltä osin pitkittämään. Tosiaan Anu jakaa vielä sitten äänestysliput. Ja siellä oli Risto-Okkestromille pyydetty puheenvuoro. Toimiiko? Kyllä. No niin, tässä ymmärsin näin tästä Kuntaliiton ohjeistuksesta, että tämä vaali voidaan toteuttaa myös sopuvaalina. Eli ei tarvitse äänestyslippuja käyttää, jos valtuusto yksimielisesti päättää, että äänestyksessä annetaan näille nimetyille listoille niin paljon ääniä kuin valtuutettuja on. Ja mun ehdotukseni on sellainen, että valtuusto hyväksyisi semmoisen päätöksen, että tuolle listanumero... Pelkäänhän vielä repikö niitä lappuja, kun kuunnellaan tämä Risto-asetus. Ehdotan, että tuolle listalle numero 2 annettaisiin 11 ääntä, listalle numero 3 2 ääntä, listalle numero 4 ääntä, listalle numero 5 annettaisiin 7 ääntä, ja listalle 6 3 ääntä, ja listalle 8 1 ääni, ja listalle 9 7 ääntä. Näistä jos tulee 35, niin jos valtuusto hyväksyy yksimielisesti tämmöisen ehdotuksen, niin silloin näitä lippuja ei tarvitse täyttää. Meneekö näin? Salliiko nämä Kuntaliiton säännöt tämmöisen menettelyn? Mitäs Jukka, oot mieltä? Kyllä minun mielestä tämä on mahdollinen, jos olettaen, että valtuusto on tästä yksimielinen. Mahdollinen on. Sitten oli Kovasen Päivillä puheenvuoro. Ole hyvä. Puheenjohtaja, tarkoitus on, että jokainen mainittu lista saa niin monta ääntä, kuin sillä poliittisella ryhmällä on valtuustopaikkoja. Eli kristillisdemokraateilla on tämän ehdotuksen mukaan listalle 8 annettaisiin 1 ääni. No niin, niinpä minä nyt kysynkin teiltä valtuutetut, että tarvitaanko me tästä asiasta äänestää vai ollaanko sopu ratkaisun kannalla, että koska tämä mahdollista on toimia tälläkin tavalla, että valtuutettujen suhteessa tulee nuo äänimäärät tuonne kaikille. Kari Hintikka. Tuo kuulosti aika hyvälle.
Jos kaikki on sitä mieltä, niin tämä asia on silloin äänestyksestä suoritettu ja pykälä 113 on loppuun käsitelty. Ja Jukka Savolainen hoitaa tulokset sitten tuonne oikeisiin paikkoihin. Ja sitten on kysymys kuuluu, onko aloitteita. Ainakin kaksi on ja siellä oli Risto. Toinenkin ja okei. Okay. Ole hyvä Risto Okkasta. Puheenjohtaja, joululahjaksi annan kolmekin aloitetta, että sehän kuulostaa koittakaa hyvä. Kestää. Ensimmäinen aloite. Esitän aloitteena, että, tai esitämme, tässä on 7 allekirjoittajaa. Esitämme aloitteena, että Pieksämäen kaupungin osallistuminen Itärata-hankkeen ja kyseisen hankeyhtiön rahoitukseen arvioidaan uudelleen. Perustelut. Pieksämäen kaupungin päätös osallistua Itärata-hankkeeseen perustui väitteisiin ja tietoihin, joita on syytä arvioida uudelleen. Esimerkiksi väite, että Pieksämäen rahoitusosuuden on oltava neuvottelussa sovittu 1,7 miljoonaa euroa, ei näytä ollen paikkansa pitävä. Nyt kun Varkauden kaupunki on vetäytymässä 1,5 miljoonaa euron maksuosuudesta, on tarvittava kuntarahoitus kuitenkin olemassa ilman lisäpanostuksia muilta osakkailta. Lisäksi Porvoon kaupunki on päättänyt tarvittaessa lisätä omaa rahoitusosuuttaan varmistamaan riittävän kuntarahoituksen hankkeelle. Pieksämäen poisjäännin itäratahankkeesta väitettiin vaikuttavan kielteisesti Pieksämäen asemaseudun kunnostukseen, ratapihan muutostöihin, konepajan ja jopa diakin pysymiseen paikkakunnallamme. Todellisuudessa mitkään Pieksämäkeä koskevat rautatiehankkeet tai muidenkaan hankkeiden eteneminen Pieksämäellä ei riipu Itärata-hankkeen toteutumisesta tai Pieksämäen osallisuudesta hankkeen rahoitukseen. Itärataan osallistumisen arvioinnissa kannattaa ottaa huomioon, että Savonlinna ei ole lähtenyt ollenkaan hankkeeseen ja nyt Varkauskin vetäytyy siitä. Muutkin kunnat ovat mukana paljon pienemmällä osuudella asukasta kohti laskettuna kuin Pieksämäki, Porvoota lukuun ottamatta. Pieksämään kannattaa ensisijaisesti olla mukana yhteistyöhankkeessa, jolla saadaan aikaan myönteistä kehitystä jo lähitulevaisuudessa. Esimerkiksi hankkeessa, joilla nopeutetaan raideliikennettä ja parannetaan liikkumismahdollisuuksia lähiseudullamme. Myös koulutuksen kehittämishankkeessa kannattaa olla mukana. Pieksämäen omista kehittämishankkeista merkittävin on Vehkanotkon suunniteltu uusiutuvan energian yrityspuisto, jossa kehitetään uutta yritystoimintaa tuulivoiman ja muun uusiutuvan energian ympärille. Tässä oli hanke numero 1. Sitten aloite 2. Esitän kaupungin kiinteistöohjelman osana kaupungin hallintotoiminnan siirtoa Kanttilan tiloihin. Perustelut. Kaupungin kiinteistöjen käytössä on tehtävä merkittäviä uudelleenjärjestelyjä sote-uudistuksen ja muiden toiminnallisten sekä taloudellisten syiden takia. Kanttilan purkamiseen tai myymiseen ei ole realistisia edellytyksiä, joten se kannattaa käyttää tehokkaasti kaupungin omaan toimintaan. Hallinnon siirtäminen pois latomon tilasta antaa mahdollisuuden vuokrata tai myydä latomo kokonaan yrityskäyttöön, johon se sijaintinsa ja tilojensa puolesta hyvin käy. Myös teknisen toimen hallintotoiminnot sairaalakiinteistöstä pitää siirtää Kanttilaan, koska pääterveysaseman ja entisen sairaalan tilat kannattaa vuokrata maakunnallisen sote-hallinnon käyttöön. Kaupungin kiinteistöjen tulevan käytön suunnittelussa on tarkasti arvioitava eri vaihtoehtojen edullisuus käytön ja kustannusten näkökulmasta niin, että vältetään tarpeettomat purkamiset tai alihintaan myymiset tahoille, jotka eivät kanna vastuuta kiinteistöjen hoidosta. Päätösvalta kaikista kiinteistöjen purkamisista, muutoksista ja myynneistä pitää olla luottamuselimillä.
Tässä on vain mun allekirjoitukseni. Sitten vielä kolmas. Pieksämäki 450 vuotta vuosijuhlan järjestäminen. Pieksämäki täyttää 450 vuotta vuonna 2024. Historiatietojen mukaan Ruotsin kuningas Juhanna III antoi määräyksen perustaa seurakunta Pieksämäelle. Kuninkaan antama käskykirja on päivätty 26.7.1574. Käskykirjassa mainitaan, että Viipurin piispa Erik Härkäpää on nimittänyt Pieksämäen kirkkoherraksi Juvan kappalaisen Matti Henrikin pojan. Kirjassa määrättiin etsimään kirkkoherralle pappilan paikka, joksi tuli vuoden 1575 alusta Pekka Käiväräisen talo Visulahden pitäjän Paukkulan neljänneksen Pieksämäen kymmenyskunnasta. Paikalla on nykyinen Pieksämäen isopappila. Ehdotan aloitteena, että Pieksämäen kaupunki perustaa juhlatoimikunnan suunnittelemaan ja toteuttamaan vuonna 2024 pidettävä Pieksämäkin 450 vuotta juhlaa, joka voi käsittää useita erillisiä tapahtumia, seminaareja ja julkaisuja, joilla luodaan näkyvyyttä ja myönteistä julkisuuskuvaa Pieksämäestä edelvänä ja kehittyvänä seutuna. Juhlatoimikunnan kokoonpanossa on hyvä olla monipuolisesti paikkakuntamme historiaa ja kulttuuria tuntevia asiantuntijoita ja erilaisten yhteisöjen, kuten kunnan, seurakunnan ja erilaisten järjestöjen edustajia. Tässä tämä. Kiitos. Kiitoksia, Risto. Sitten oli Ville Kiiveri. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mulla olisi valtuustokysymys hallitukselle. Hyvän hallintotavan mukaan asiat täytyy valmistella riittävällä huolellisuudella ja esittää puolueettomasti kaikki päätöksentekoon vaikuttavat asiat. Huomionarvoista on, että virkamiehet toimivat erityisellä virkavastuulla. 27.9. valtuuston kokouksessa 84 pykälä päätettiin liittymisestä Itärata Oy-hankeyhtiöön. Pykälän esittelytekstissä mainittiin muun muassa seuraavaa. Nyt valtuusto tarkkana. Suunnitteluun ja rahoituksen arvioidaan jaksottuvan arviolta noin 9 vuoden ajalle. Ja lopputuotoksena syntyy lainvoimainen ratasuunnitelma itäisen suunnan raideyhteyden rakentamiseksi. Tosiasiassa Itärata-osakeyhtiö-hankeyhtiön liittyminen ei vielä tarkoita ensimmäisenkään rakentamissuunnitelman tilaamista tai valmistumista minkäänlaisen raideyhteyden rakentamiseksi, kuten valtuutettujen annettiin ymmärtää. Itärata Oy perustamissopimuksesta saa lukea, että selvyyden vuoksi todetaan, että rakentamissuunnitteluun katsotaan kuuluvan rakentamisvaiheeseen ja siten Itärata-yhtiön toimialan ulkopuolelle. Mahdollinen rakentamisvaihe pitäisi sisällään suunnitteluhankkeen toteuttamisen jälkeiset toimenpiteet, kuten rakentamissuunnitteluun. Ja siis siellä aikaisemmin sanottiin, että lopputuotoksena syntyy lainvoimainen ratasuunnitelma raideyhteyden rakentamiseksi. Lisäksi valtuutetulle kerrottiin, että kaikki muut kunnat ovat jo sitoutuneet ja Itärata Oy odottaa enää ainoastaan Pieksämäen päätöstä. Pohjois-Karjalassa oli yksi valitus, mutta se oli ainut kysymysmerkki siinä kohti. Kuitenkin jo 31. päivä toukokuuta Varkauden vanha valtuusto oli päättänyt liittymisestään ehdollisena. Ja ainakin pieksämäkeläisille valtuutetuille syyskuussa kerrotun perusteella tuo ehto oli rauennut. Meillähän kerrottiin, ettei Pieksämäki voisi tehdä ehdollista päätöstä, koska oli selvää, ettei maksuosuuksia avattaisi. Näin ollen on helppo tulkita, ettei myöskään Varkauden kaupunginvaltuuston ehto täyttyisi, eli tosiasiassa Varkaus ei ollut sitoutunut hankeyhtiöön. Tätä Varkauden tilannetta ei kuitenkaan tuotu julki Pieksämäen kaupunginvaltuustolle, eikä valtuustosalissa oikaistu valtuustopuheenvuoroissa esitettyjä virheellisiä lausumia Varkauden sitoutumisesta. Joten me allekirjoittaneet kysymme kaupungin hallitukselta seuraavaa. Antoiko Pieksämäen kaupungin hallitus valtuustolle riittävän oikean sisältöiset ja
ajantasaiset tiedot Itärata Oy-hankeyhtiön liittymisestä ja muiden kuntien sitoutumista hankkeeseen? Ja mikäli ei antanut, onko valtuuston 27.9. tekemä päätös Itärata Oy-hankeyhtiön liittymisestä Pieksämäen kaupunginhallituksen mielestä syntynyt parhaan käytettävissä olevan tiedon perusteella ja hyvän hallintotavan mukaisesti? Tässä on nimi ja lähes puolen valtuustosali eestä ja toivotaan asia nopeasti käsittelyyn. Joo, saa varmaan toiminta tänne sitten sen. Joo. Kyllä. Sitten oli Risto Mykkänen. Valtuustoaloite. Pieksämäen kaupungin tilaisuuksissa tarjoillaan vain suomalaista kotimaisista raaka-aineista valmistettua ruokaa. Haluamme, että Pieksämäen kaupungin tilaisuuksissa tarjoillaan vain suomalaista kotimaisista raaka-aineista valmistettua ruokaa, paitsi tee ja kahvi, mieluiten lähiruokaa. Linjaus koskee kaikkia kokouksia, seminaareja, työpajoja, edustustilaisuuksia ja yleisötilaisuuksia, joissa on tarjoilua. Näin huolehdimme, että ympäristöasiat ja liikenteen päästöjen vähentäminen tulevat huomioiduksi kaupungin tilaisuuksissa. Tähän tuli 29 nimeä. Kiitoksia. Oliko Päivi Koukosalo? Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite Tahiniemen urheilukentän valaisemisesta. Tahiniemen urheilukentälle kaivataan valaistusta. Urheilukenttää käytetään ympäri vuoden ja talvisin se on jäädytetty. Käyttöaika varsinkin talvisin on lyhyt, kohta kenttää ei ole valaistu enää parin vuoteen. Kentän käyttö lisääntyisi valaistuksen myötä myös syksyisin ja liikunta siellä olisi turvallisempaa. Alueella asuu paljon lapsiperheitä, jotka ovat tämän toiveen valaistuksesta esittäneet. Ja 11 allekirjoitusta on tässä. Kiitos. Joo, kiitoksia. Toimittakaa sitten tänne Anulle ne aloitteet. Joo. Nyt taitaisi olla sitten kokous melkein niin kuin taputeltu tältä osin ja tältä vuodelta kaikki nämä kinkerit saatu päätökseen. Jatketaan sitten uudella innolla ja uusia haasteita ja uusia seikkoja kohti vuodenvaihteen jälkeen. Ja kiitoksia kaikille valtuutetuille ja hyvää joulunalusaikaa ja ennen kaikkea hyvää joulua ja tulevaa uutta vuotta. Ja uusilla haasteilla ja uusilla toiveilla ja innolla lähdetään sitten tosiaan ensi vuoteen. Valtuuston kokous on päättynyt. Hyvää kotimatkaa.